Johan nyt on markkinat. Siellä te vaan taas kattelette meikäläisten naamoja kotona ja kuuntelette, kuuntelette suoratoistopalvelusta meidän ääniä. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että pitkällisen odotuksen miljoonien kyselyiden jälkeen taakka on palannut. Mä oon Brädi ja juontaja kollegana tuttuun tapaan. Tuomas Kauhanen löytyy Hei vaan. vastapäiseltä sohvalta. Jännä katsoa äijää tälleen silmästä silmään, ennen oltiin rinnakkain, mutta mikään ei ole enää ennalla. Ei, tämä on, <coughs> on outoa. Mä näen, mä näen teidän silmät. Jengi on odottanut ja se on tietysti tuntunut hirveän hyvältä ja turhauttavalta sikäli, että ei olla päästy vetämään, mutta täällä me taas ollaan ja joka toinen viikko syklillä ainakin alkuun nyt mennään. Ja yksi asia, mikä pysyy, on tietenkin se, että meillä keskiössä on timantin kovat vieraat tänään messissä uuden kauden alkajaisiksi. Kube, tervetuloa. Kiitos ja what up, what kaikille sinne myös himoihin. Kiitos. Mitä äijä? Tosi hyvä vibe. Tosi hyvä vibe. Fiilis on vapaa. Tota, mä oon jonkun uuden kauden myös mun musajutuissa ja irti diileistä. Fiilis on vapaa. Tärkeä tänään, hyvä. tänään riittää varmasti puitavaa ja tosiaan vapaata jutustelua. Olen seurannut jäbän somea ja muita ja sä oot tyyppi, kuka sanoo suoraan ja viime aikoina on ollut asiaa, niin tänään otetaan, otetaan kyllä asiat, asiat tuohon pöydälle. Miten noin muuten? Tässä on ollut hurjat k-vuodet, ei vellota niissä sen enempää, mutta miten jätkä voi, miten kaikki menee noin niin kuin ulkopuolella? Tota, hyvin menee. Voisi sanoa, että nyt varsinkin kaiken tämän Musa-kuvioiden uudistamisen jälkeen niin on tosi vapaa. vapaa ja hyvä fiilis. Ja jotenkin tuntuu, että nyt pystyy oikeasti päättämään, mihin aikansa käyttää ja energiansa käyttää. Tosi hyvä vibe. just noin muutamat vuodet tuossa oli aika erikoisia ja tuli tehty tuota killer records hommaa ihan täysillä mm. ja nyt senkin suhteen ollaan vähän koetettu järkeillä ja tehdä sitten semmoinen, ettei se vielä liikaa keneltäkään aikaa energiaa, ja energiaa. Et ja siitälle kans niin himan juttuihin, ja ja omimusajuttuihin aika. Kuulostaa hyvä fiilis, niinku hyvä vaivi tällä hetkellä. Hyvä, Heis. hyvä. Lapin energia <hys> Tuomas, Suoma onkin tässä nyt nähnyt kuitenkin, vaikka Taakka on ollut tauolla, niin me ollaan nähty viikoittain ja ollut ilo seurata elämän elämäntapamuutosta ja freesaantunutta kauhasta, neuvolapainoissa ja yeah. levännyt ja virkeä jätkä. Mitä ihmettä sulle on tapahtunut? No mä otin otin itseäni niskasta kiinni ja aloin, aloin käymään kuntosalilla. Taas. <laughs> Taas. <laughs> Joo, ja syömään, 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 fiksusti. Mulla on toki ollut hyvä personal trainer apuna tässä näin. Ja sitten, tota, tiedätkö, tuommoiset pienet asiat, ruokavalio, uni, hmm. lepo. Ja... Paljon on tippunut. Mä aloitin, niin oli 127 oli paino, oh. niin nyt se oli 99,9. Oh yeah. Toi on kova kyllä. Oh, oh yeah. Ja tota sitten, mulla on esimerkiksi huomioi, että mulla niinku haastavimpana oli toi lepääminen. Mä enkä no. osaa rauhoittua mistään. <laughs> Jotenkin mä en ole Feel yhden jäämän kohdalla. <laughs> Joo, mutta nyt tota löysin, löysin tämmöisen jutun, mikä ainakin nyt on vähän jeesannu. No. Äh, Frendi perusti tämmöisen... CBD-firman ja Aha. tilasin, tilasin niiltä niitten tota öljyä. Ja okay. sit se on auttanut niinku iltaisin rauhoittumaan ja että uni tulee. Mulla niin ADHD-ihmisenä yleensä, kun menee sänkyyn, niin päällä ollaan sellaista makareenaa. Et, no, ettei Mä en mitään. ole ikinä testannut mitään tuollaisia. Onko Jussi koettanut tuommoisia öljyhommia? En ole mitään CBD-öljyä. Mä oon joskus heittänyt mun, tota, niin, semmoista lemmikille CBD oli vanhemmalle koiralle joskus, kun tuntui, että sillä oli jotain kipuja ja Mä kokeilin sille sillä lailla pikkumikroannoksia Se, pikku, pikku wow. se kyllä rauhoitti ja se va vaikutti aika iloiselta sen jälkeen niin kuin monta päivää, mutta sitten se ei halunnut enää ottaa niitä. Okay. Viikon päästä, en mä tiedä. Sitten mä en enää antanut niitä. Okei. Okay. No, mut sä oot oikein testannut. No en. en, en Arvaa en, mitä, en, mä oon hyvä ystävä. No. Mä, tilas, mä tilasin itselleen, niin mä tilasin myös sulle. Ei sä. No nyt, nyt, mä tehdään tästä, tehdään tästä nyt show juttu. Mulla on, onko joku antaa mun sieltä laukusta? Missä se on? Se on Luonnon lääkettä vähän. se on pöydältä tässä laukussa. Pöydä. Se on pöydä. Näh. Mihin kaikkeen toi no. niinku, kaikkeen, eikö toi vaan... Niin auta aika monen, tai auta, ei voida no. sanoa niin suoraan, mut niinku, mutta monen, niin palautumiseen, rauhoittumiseen. No, palautumiseen, rauhoittumiseen, öö, en mä tiedä mitä kaikkea se tekee, aikamoisesta ihmeellistä, niin nyt puhutaan, että aina jää saa kaikkea, mutta kyllä se ainakin mulle niin hermostoa rauhoittaa tosi paljon. Organia, hyvän näköinen. Miten tätä otetaan ja milloin? no, Mä oon ottanut iltaisin sillä kielaalle kolme tippaa. Okei, okay. hyvän näköinen niin. voi myös, Voi sekoittaa myös ruokaan tai juomaan? No innolla koekka, niin nyt sitten, niin voin kertoa ensi kerran, kun nähdään, niin Mikä vaikutuksia. Niin. Joo. Ja jos tota, no nyt mä en tiedä, meikö tämä nyt mainoksen puolella. No mutta, nyt. Mutta, tota, jos kiinnostaa, niin BF35-koodilla niin saa. Alennettu, saa alennettuun hintaan tilattua Black Friday-tarjouksia. No niin, tietenkin Black Eli. Friday. Organia.eu lukee täällä. Joo. Osia Tämä on hyvä, kato, mähän on tehnyt musaakin enemmän, niin vauvoja viime aikoina nakutettiin kaksi pianokaista kahteen vuoteen. Niin Onneksi tata, olkoon, me ei Kiitos, ollut kiitos, nähty tässä kiitos, että, tata, tata, täs onkin hyville tasaisille unille, unille kysyntää, niin nyt, nyt välittömästi huiviin ton koko pullon. Mä nyt pääsen. ruvetaan, seuraa, <laughs> nyt ruvetaan seuraamaan sit, miten, miten, öljy toimii, lähtee, karin. Lähtee kymmenen vuotta naamasta pois. Oma pullo toista. <laughs> Kyllä. No mut hei, hyvä ukot. Tää on ihan älyttömän siisti päästä teidän kanssa juttelemaan. Ja, ja tota, avasitkin jo Jussi vähän tuossa tuolta pikkulinnut laulanut, mm -hmm. niin, niin, indihommaa. indi hommaa. Kyllä, tällä hetkellä. Mä oon ollut kymmenen vuotta diilissä, aina jonkinlaisessa diilissä. Siitä Mikä asti, sun mä... tuo diilihistoria on? No mä olin Monspilla, selkeä. sen jälkeen jo. mä menin Universalille ja rupesin siellä plääniin diilejä jonka, johdo, johto, jonka lopputuloksen laitoin oman lafkan pystyyn, mm. mikä on universaali jakelus. Siis mä teen tietenkin omasta diilistä jonkinlaisen yhteisdiilin, että mä saan hyvän tuen tuolta universaalin puolelta mun lafkahomille ja muomille jutuille. Mm. Ja se oli semmoinen taktinen muovi myös ton Rona-ajan ajan ollessa käynnissä ja keikoista ei tullut massiin niin paljon ja joutui miettimään, mitä mä teen. että sain puhuttu tuotantobudjetit semmoisiksi, että mä olin tyytyväinen. Ja itse teen tuotanton yleensä melkein kokonaan albumeille, niin sit siitä pystyy vähän finessaan niin sanotusti omaa, oma myös sillä omalla työllä. Mutta mut jotenkin, jotenkin, oli vaan se vibe nyt ollut jo ehkä viime levyn, ehkä vähän jo sitä edellisen levyn niin aikoina, että et joku tässä ei niin tunnu sillä ihan hunalla hyvältä. Et, et toki aina itsensä pitää katsoa peliä, vähän etsiskellä itteensä uudestaan, kun on niin kauan tehnyt tota musaa. Sillä kymmenen vuotta sitten julkaisin sen ekan levyn. Mm. Tai tänä vuonna tulee, ensi vuonna tulee kymmenen vuotta lentokonetilasta, mikä oli sillä mun virallinen levy. Ja sitä ennenkin mä oon tehnyt omakustanteen kymmeni, yli 10 levyä varmaan sillä lailla niinku semmoisia omiin juttuja ja kasetteja ja jne. Mut jotenkin mä halusin palauttaa just ehkä sen vaibi, mikä oli ennen sitä, kun oli mitään diiliä. Että eihän Kepe koskaan vaabin, vaatinut multa Monspilin mitään. Tai se oli vaan niin, että aina kun mä oon tässä osuus näytti vaan peukaloa. peukaloa että pistää ineen. Ine ja tällä. Ja mä arvostin sitä, se oli kyllä hauskaa, mutta sitten sit siinä vaiheessa mä rupesin kaipaa, että olisipa tälle jotain markkinointia. Mm. Niin kuin, että oispa tälle jotain, niin kuin, että mä voisin vaan tehdä musaa ja joku muu markkinoissa sen ja, tekisi kaiken, koska Monspille ei ollut sit sitä. Et se on. oli kuin niinku se promomaili, mikä lähti kaikille niin, niin. tekijöille ja sitten se markkinointi jäi siihen, eikä se aina, aina riitä sit sille nextille. Halusin nähdä myös, mihin oma mu musa pystyy teetä, että se kantaa. Niin sitten sit Kepe itse asiassa sanoi mulle silloin, että ehkä ajan kannattaisi mennä johonkin majorille kokeilemaan. Silloinhan mä kävin läpi kaikki mahdolliset lafkat, ketkä oli vaan kiinnostuneet. Eli oli, niitä oli paljon, mä kävin läpi, läpi varmaan kaikki Suomen lafkat siinä vaiheessa, niin kuin, ketkä räppiä julkaisi. Hmm. Hmm. Sitten päädyin kumminkin sinne uunille. Siinä oli vähän mielenkiintoisia keisse siellä Universalille, että et miten mä, aluksi mä olin, ihan aluksi mä olin menossa mäkin lafkaan, niin vähän niin kuin nostaa sen lafkan esiin ja silloin, kun se oli perustamassa sitä, että jos me saadaan di tarpeeksi hyvä diili Okei, okay, no se diili ei natsannut sitten mulle loppupeleissä, että mä oon tehdä sitä. Sitten mulle puhuttiin, mut puhuttiin Suomen Def Jam juttuun mukaan, että Joo. launchataan, että tota, niin, tämä tulee olemaan niin eka, eka artisti siinä ja se pääartisti, että tehdään tämä bla bla bla. Sitten mä venailin ihan vitun kauan. Sori kiroilla. Sori kiroilla. No venailin ihan vitun kauan sitten, että tota, niin päästäisiin julkaisemaan sieltä musaa ja koko ajan oli pykimistä. Ja sitten loppupeleissä siinä kävisi niin, että niihin, siihen Def jam Finlandiin ei ollutkaan vielä valtuuksia ja mua oli roikotettu aika kauan siihen niin kuin, hmm. tyhjän panttina. Jolla mä sitten päätin just sen, että, no, että jos mä jään tänne, tänne tekee Universalin kanssa, niin mä haluan tuon minkä mä laitoin pystyyn. Ja sillä oli, sitten oli hyvä vibe taas, että, jäs, että, joku hiffaa mua. Ja just, ei, ei mulla oikeastaan Universalin suuntaan mitään nihkeitä fiiliksiä. Mä oon aina sitä mieltä, että aina kun sä sovit jonkun diilin, sä laitat sun nimen siellä niin paperille, niin sä oot ite vastu, sä oot suostunut siihen. Sun pitää mm. ottaa se ja tehdä se loppuun ja tehä se niin pitkälle, kun sä niin itse pystyt niin sanotusti. Joo. No. Ja siellä oli just, mä en tiedä sä, että Kimmo Unin toimari, no. Joo. Mä, mä, Törkeä, mä... hyvä ukko. Se oli just semmoinen ja kenen takia mä jäin sinne ja jäin tekemään, koska se supportas mua koko ajan ja ymmärsi mun visio ja iennä koko ajan. Joo. No. Kimmolle kyllä. No. What up sinne päin. Et ei, ei, mulla ole sinänsä mitään huonoa, huonoa energiaa, mitä lafkaa eikä mitä kohtaa, missä mä oon ollut. Enemmänkin oli nyt se, että mä haluan, saada sen vapauden, vapauden Joo, tunteen niin kuin musiikin tekemisen suhteen. Et toi edellinen levy, minkä mä julkaisin, niin se oli osittain semmoista niin kuin kasattu jo valmiista biiseistä. Sillä, lailla, että mm. Niin toi mennä albumi. Et ei, ei mulla ollut niin, vahva fiilis siitä albumista missään vaiheessa. Mä halusin vaan laittaa se ulos, koska ne oli hyvin biisejä kaikki. Musta must tuntuu, että se meni vähän ohi jengiltä. ja koska se... mäkin huomasin vasta, ja mä vielä niin kuin, huomioon, että mä oon vielä niin sun musan iso ystävä, mm -hmm. musiikin suuri ystävä. Mm -hmm. Niin mäkin huomasin sen levyn tyyliin viikkoja sen jälkeen, kun se oli tullut. Niin eikö se ollut sillä itsekin huomassa, että ei, ei se markkinointi kyllä mitenkään hirveästi panostettu, tai en mä tiedä, mitä se eteen tehtiin. Mä Joo, sanoin, okay. myös, sanoin myös sen suhteen, että mä en halua itse tehdä tähän mitään jäätävää fyysistä mitä Forum markkinointi tällä kertaa, kun mulla oli aikaisemman levyn kanssa, mulla oli se Gaso albumin kanssa, mulla oli iso niin kuin, viikon fyysinen Joo. pop ja just. iso lakana Forum lienee tämmöistä vähän vanhaa ja niin kuin, fyysistä mm. markkinointia, mikä ei ehkä ole niin välttämätöntä nykyään ehkä se somen markkinointi on just se oleellisin, mitä mä uskon, että sit tietyllä tavalla myös tuon viime albumin suhteen tehtiin, niin kuin Universal teki. Et ei, ei siinä mitään, niin kuin, jos mä katson Mun TikTok-video, mikä on tehty siitä albumista, niin onhan sitä katsottu ihan helvetisti, että on, mm. onhan se jotain pyrkkaa heitetty, niin sanotusti. <laughs> et, et en mä oo, ei, ei ole mitään heittiä. Enkä mä ei se albumi ole myöskään mikään hirveän poppinen albumi. Et se on aika, aika vihainen albumi jollain tavalla, niin kuin äkäinen, varsinkin monta biisiä. On siellä niin kuin lepposampaa musaa kans, mut mä oon vähän semmonen ihminen, että mä laitan ne tunteet sinne biisi, mikä mulla on. jos on paska fiilis, mä yritän saada siitä hyvän biisin silti, tai siis mm. että et se mun ö, vittuuntuneisuus kuuluu siellä. Se, että mua arvostaa joku se kuuluu siellä, koska kaikilla meillä on tommosia päiviä hetki, ja hetkiä. Tuota. Mä dikkaan välillä kuunnella jopa semmoista musaa. Joo, siis, siis tämä tietenkin, joka, jokainenhan tätä varmaan on lähtenyt joskus tekemään, omista lähtökohdista mm -hmm. tekemään, tekee, niin, mutta esimerkiksi mulla on... Mä aloin tekemään musaa ton takia. Että Jep. On, että se on vaan outletti ajatuksille ja tunteille. ja ja tavallaan omille niille visioille, mitä omaan päähän tulee. Että vittu. Niin ne, ne, energiat pitää yleensä saada sinne musaan. Niin ja sit sieltä voi tulla ja välil, välil tätä ja välillä tätä. Kyllä ja niin mun musa on niin nimenomaan että et, sieltä tulee ihan laidasta laitaa just. Mut viime aikoina mulla on ollut tosi, tosi hyvä fiilis tähän musaa. Mä oon luuppailu, sämpläily samplä, kaikkea vanhaa kamaa ja tiiä, mennyt takas siihen, mitä se mun musan tekeminen oli ennen lentokonetilalevyä, ennen Miksi näitä mikä tuli sitä Mä oon mennyt hmm. niin kauas taaksepäin. Mutta tietenkin mä oon tuonut siihen sen mun tämän hetken osaamiseen ja sen viisauden ja kaiken kokemuks kokemuksen, Jeet. mitä mä oon kokenut enää. Toi on, no tänään tulee paljon varmaan musa, musa -business lätinää tässä, mutta kyllä mä vahvasti näen ton, että on aina vähän kysymysmerkki toi, miten jengi albumin ottaa. ylipäänsä mm -hmm. nykyään nimiä mainitsematta niin tosi isojen suomalaisartistien kanssa jutellut heidän julkaisupaineissaan semmoisia tyyppejä, mitkä mä niin kuin näkisin, että voisi tehdä tämmöisen beyoncé tyyppisen että en edes sanonut mitään, vaan levi vaan tuli. Mm -hmm. ja niin niin isoja suomalaisia artisteja, että voisin kuvitella, että no tämä jos joku voisi tehdä semmoisen. Mitä sä nyt huolit? Levi ulos vaan, että kyllä jengi löytää. Kaikki on tärinöis koko pitkistä. Et no vitsi viissin kulkona, että mutta löytääkö jengi noin albumipiisit? Ihan kaikki stressaa ja, ja niin ei voi tietää, miten albumin käy. Ja, yep. ja, ja, niin ja tuossa oli itse asiassa toi viime levy just se pointti myös, että miksi oli kahdeksan biisiä vaan ja suht lyhy, lyhyt albumi. Mm. Koska musta tuntuu, että monelta mun albumilta on mennyt niin monta hyvää yep. biisi ohi suun, ohi korveen ja sillä tavalla, mitä sen nyt sanotaan. Mutta mm. anyway, että joku on saattanut myöhemmin bounceaa, jos mä oon tehnyt siitä keikkabiisin, mm. niin ylöspäin vielä, mutta aika harvoin. Sitten se on vaatinut musavideon vielä jälkeenpäin täältä jotain vastaavaa, et jengi on niinku tsekannut edes sitä ja. Biisiä. ja välillä tulee jengi totta kai sanoo, että kuuntelee koko levytti tällä ehkä fiilaa musiikkia vähän sillä isomman lintohimo, mm. niin kyllä ne on niinku huomannut ne viisi. No sä oot just semmonen jätkä, mä ihailen hirveästi tietysti sussa sitä, että sä pystyt alusta loppuun viemään itse en, en osaisi ja olen riippuvainen kaikista hyvistä tuottajista, joita onneksi on käytössä ja niin kenen kanssa saa tehdä musaa, mutta toi on ihan mahtavaa, että se voi tuottaa itse rekkaa itse tehdä, tehdä kaikki. Se on pitkä tarina pitkä matka, paljon mm -hmm. tullut viisautta ja osaamista. niin toi näyttää todella luonnolliselta mennä indiiksi, koska mä luulen, että sä ainakin luulet tietäväsi että mä osaan tämän. Mutta mm -hmm. eikö toi ole niin jännittävää ja stressaavaa ja vaikeatakin sit oikeasti, että ne langat on kaikki sulla. No joo, mutta aina kun lähtee rakentamaan jotain uudestaan, niin sit se vaatii pitkää ajan. Ja mä, mä kyllä tiedän sen tavallaan, että en mä oleta, että kun mä troppaan yhden biisin YouTubeen, että nyt kaikki on. Niin. Kaikki on hyv hyvin taas sen suhteen, että mä oon striimaavin artisti tai jotain, koska loppupeleissä just toi, että Ketä kuunnellaan eniten ja se mitataan vähän nykyärjestyvästi mun mielestä, Spotify on saanut mittari. Joo joo, ja tästä se on puhutaan niin kuin... varmasti tänään. Se on <laughs> se, on se voidaan minkä, heti. minkä takia <laughs> joku on mukaan relevantti, että mä ainakin itse arvostan tosi paljon niitä tekejöitä, jotka on oikeasti tehnyt tällä meidän kulttuurille, tälle meidän soundille jotain, ketkä on vaikuttanut siihen jotenkin isosti. Niin ehkä, ehkä mä, mm, mä kelaan sen niin, että no mä lähden rakentamaan tätä uutta juttua nyt, uutta kuben juttua pikkuhiljaa ja just mä yritän toteuttaa ne kaikki kelat, mitä mulla on ollut sen tämän suhteen mielessä, mm. et mä haluan tuoda enemmän räppäämistä takas. Sen takia me räpätään myös tänään täällä, eikö niin? No, jos herra haluaa, mm. niin <laughs> kyllä vikki on auki katsotaan, siihenkin. Katsotaan. Kyllä, mä, kyllä mä droppaan mielellään jotain, mutta just sarkalinko. se, että se on se, mihin mä ihastuin räpissä, niinku et että, että joku osaa oikeasti hyvin räppää silloin okkeliin jotain, punchlineja ja hyviä metaforia, flow on jotenkin sulavaa ja niin kuin, Mm -hmm. Ja että on erilaisia flow, originaaleja flowta, että kaikilla on se oma, oma tyyli. Se, se, on tämän päivän juttu mun mielestä sillä että kaikki vetää vaan saman flowlla. Niin <laughs> tämä kuulosti hyvältä, mä teen nyt tuommoisen biisin. Että se on niinku... ja, en mä tiedä, että tavallaan se on nä näiden junno, monen junnon mielestä ihan ok. Enkä mä rupea siihen sanoa, että se ei ole ok todellakaan, koska nehän päättää, mitä ne niin, tekee. Ai, ai, ei, ai, en, ai, mä, mä, en, mä, yritä olla koskaan mikään vanha, vanha totani, ja ruketa huutelee vaan, että Enkä mä ei toi ole aitoa. Tämän, tällä sitä silleen, aika menee eteenpäin. Mutta mut se on musta ihan, siis, kaikki me kolme tässä, ne niin ollaan kuitenkin ihastuttu niihin. Ja, tai se siis, todistaa siis se rä, räpissä, niin siistit jutut on ollut just niitä, mikä tuntuu niin hullulta, että niitä ylen katsotaan niin kuin mm -hmm. nyt. Siis... <laughs> et, et Haluaisin, että ne junnut saisi sen saman mutta niihän no, mekin ylen katsi, niin ylen katsottiin silloin, kun me oltiin nuorempia, niin me ylen katsottiin vähän sitä aiempaa sukupolvea. A -a tavallaan arvostettiin pioneereja, mutta en mä tuntenut ketään, joka oikeasti fiilisteli jotain public enemy vaikka silloin niin kuin 2000-luvulla. Mutta toi, toi, energia on tuonut siihen jotain uutta, siihen rappiin ja niin. meidän kulttuuria, ja mm. niin soundiin myös. Et, et täytyy muistaa se, että jokaisessa noissa tämänkin hetken trendejä, on tosi hyviäkin juttu. On, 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 tosi hyvin hyviä biisejä, mitä löytyy tuosta Euro, Euro, Euro Balkan Saudi, mitä toi nyt hmm. onkaan. Mä, mun on vaikea sanoa mitä genreä. Mä, mä, mutta... mä, en tiedä, mistä se on tullut, mutta mä oon kuunnellut Saksaräppiä siis tosi pitkään. Ja toi, Saksa, on, toi, toi, rassi, on ollut, toi, on ollut, siellä niin kuin Ranska, jep, tosi kauan, jep. Itsekin olen fiilannut muutamia artisteita sieltä, sieltä ja sitten toi Jacob, ketä rullaa mun keikoilla, niin se on myös soittanut mulle sellaisia artisteja, mitkä, mitkä on tehnyt tuota soundia jo ennen kuin se rantautui Suomeen. Ja totta kai se tulee jotain kautta aina Suomeenkin. Mikä on siisti, siisti juttu, että tulee noita uusia soundeja. On ja, ja onhan räpis aina myös niinku ollut tota, että joku soundi trendaa mm -hmm. ja kaikki hyppää siihen. Musta tuntuu, no, että se on ehkä kai. nykyään mm -hmm. se, että ajatellaan, että se on niin vahvasti sitä melodista -hommaa. Mm -hmm. ja hommaa. Jos kun tune muokkaa ääntä, Jep. niin kaikki kuulostaa enemmän samanlaisena, se tulee saman Jep. efektin kautta. Mutta ja ja, ja tuotannut tuotannot on myös samanlaisia, koska jengi käyttää samoja niin äh, sample-palveluita ja tällä, mistä ne mm. ottaa ne melodiat ja tällä. Mutta eikä se myös sanoit että me, me oltiin tossa 50 Centin tourilla, niin Aivan. me oltiin kerran studiolla yks, yksi, päiväsen päivä sen kanssa, kanssa, niin se on tuottaja, sitten se oli muutama muukin niiden porukasta, niin sitten juteltiin just siinä kaikkea musasta. Ja mä sanoin, että kun mä oon Suomesta, niin meillä ei ole ikinä ollut mitään niin kuin tiettyä soundia, mitä mun pitäisi tehdä, että et ei ole mitään East Coast, West Coast. Mm. Et silloin kun se oli, toki nykyään sitä ei enkeiskään enää ole, mutta silloin kun mä oon ruvennut tekemään, niin ei ollut mitään sillä että mun pitäisi tehdä tämän kuulosta räppiin tai nykibiitteihin pelkästään. Mm. Et sen takia itse just on tajunnut se, että mä voin tehdä ihan kaikkea, että ei mun tarvi edustaa mitään tiettyä soundi niin kuin kulmaa tai jotain. Ra rannikkoa, yep. mikä on siistiä, että jenkeissä on myös mennyt siihen, että kaikki voi tehdä kaikkea, mutta sitten osittain mä oon huomannut, että se myös aiheuttaa sen, että kenelläkään ei ole enää mitään originaalia juttua oikein. Et yep. Se origina originaalisuus on niinku yksi kymmenestä. tavalla. Niin, mutta sitten aina tulee se yksi tyyppi, kuka, kuka settaa sen. Tappaa sen, mm. niin niin Ja asettaa ja ja uuden trendin yep, ja sitten yep, yep. sit jengi hyppää siihen. Ja, Kyllä. Ja, ja onhan se tavallaan ollut sitä ei, se on ehkä ennen vähän lievempää, mutta kyllä. Sitten kun vaikka Timbalandin beatit rupesi trendaamaan, niin kaikki kautta linjan hyppäs niille. Kyllä. Ja tuottaja tytti tehdä omia versioita niistä niin. Timbalandin <laughs> niin. beateistä. <laughs> näin, että, että, trend, että kyllähän trendit on aina ollut. Mm -hmm. Hei, se, sen verran että... menen takaisin tuohon takas vielä indie-hommaan. Indie tosiaan Killa Records, mahtava juttu, mm -hmm. hieno homma tarjoaa nuoremmille lahjakkaille artisteille oma, oma osaaminen ja nostaa heidän uraa ja tiputas nopeasti ketä kaikki killa rosterista. Eli meidän rosteri on tällä hetkellä tosi paljon tiivistetty, mitä se oli yli vuosi sitten. meillä oli oikeasti about kymmenen artistia melkein yhdessä vaiheessa. Kaikki ei ole ollut julkaissut, mutta tällä hetkellä meillä on Elo, eli Taha Karim. Oikeasti niin, ei ole varmaan jotain tsekannut, niin, niin fressi soundi su Suomeen ja ehkä tuosta Timbalandista just tuli mm -hmm. mieleen kanssa Tahan tuotanto ja Farelin tietenkin vahvoja niin vahvoi sillä ja mm -hmm. oikeasti tosi lahjakas äijä. Tapasin kaverin tuolla kotona Lahdessa, on fiksun Joo, se on pyörinyt kaverit. paljon siellä kanssa tuottamassa jengi juttuja se on ollut siistiä että se on päässyt, päässyt tota, niin piireihin niin sanotusti tutustuu jengiin ja verkostoituu. Mm -hmm. Sitten on 65 Uge, mm -hmm. Tema, Temai, vähän niin kuin samaa gängiä, voisi sanoa, että ne tekee paljon yhdessä. Ja mun mielestä niillä, näissä äijissä on myös niin kova potentiaali. Ja niillä on oma, oma vokaali, niin soundi, mistä mä diggaan semmoinen low key, että ne kummatkin rappaa aika, laulaa aika niin chillisti. Siitä mä oon digannut tosi paljon niiden, niiden jutus just. Ja Venahan, että saadaan uutta musaa ulos. Ja mm. sitten Mari Johanna, tietenkin pakko mm. mainita, kenelle tuli myös kova levy vuoden alussa olisiko ollut keväällä, vitsi mä oon niin huono muistaa näitä julkaisupäiviä. Mm, ja sitten on vielä Dizzy, Dizzy, Mauno Gang AI, alkuperäisiä Mauno Gang AI. Tota, niin tietenkin Dizzy on ollut nyt hetken hiljaa, mä en tiedä mikä meininki Dizzy, jos sä näet tän, niin ollaan mulla. <coughs> ei, me jutellaan, jutellaan, silloin tällöin aina ja uutta musaa Dizzy on vääntänyt ja venataan vaan sitä hetket, prokkissa on valmiin päästä julkaisemaan. Nice. Eli tällä hetkellä tuommoisella kokoonpanolla mennään. Aku eteenpäin. ei Aku ei valitettavasti enää jatkanut di diiliä syystä tai toisesta. Me ei okay. jatkettu sitä. Että edelleen hyvät välit Akun kanssa. Aku, mun mielestä Aku ilmoitti myös, että, että ako keskittyy nyt tosi paljon niin? tuo, muiden ja tuottamiseen. Ja niin kuin tällä että Oma artistiura ei ollut nyt niin ykösenä. Okay. Toivottavasti julkaisee myös. Omaa musa. se oli hyvä, hyvä musa, Lahjakas, kyllä. ja törkeän kova vääntää duunia. Se on pistänyt tunteen sisään, joo, joo, kyllä, kyllä, ilman apua. Niin, tosi Mut niin, tästä piti siis kysyä se, että tuossa että inditilanteessa, niin miten sä ajattelit saada niin aikaa ja energiaa niin sit myös Ö... sun artistien mulla on, eteen? Mulla on kyllä niin kilan suhteen uudet jakeluhommat sun muut tässä no niin, Tulilla. En mä, Nimenomaan on tarkoitus Jättää itselle omiin musaprokkiksi enemmän aikaa. Mm. Et, et mä näen, että ei se jakelu, jakelu ikinä ole pois siitä, että sä oot indie-artisti, että jos joku mm. isompi taho jakelee sun musan noihin digitaalisiin streamipalveluihin, koska sä et periaatteessa edes pääse niihin yksittäisen mm. artistin. Tosi sä voit laittaa niin kuin jonkun distron tai jonkun muun kautta, mutta niissä on aika ihmeellisiä sääntöjä ja vääntöjä. Et niissä on useasti jotain, että jos sopimus loppuu, niin biisi lähtee pois. Kaikkea tämmöisiä riippuen palvelusta. Mä oon tutkinut niitäkin aika paljon tietenkin on siihen aina oma, oma tiensä siihen, että saisi oman jakelun, mutta sekin vaatii sit tietyn prosessin. Yep. Mutta ei ole tarkoitus jättää mun artisteja mitenkään niinku mun, mun tota, niin YouTube varaa tai mitä, ei todellakaan. Et mulla on kyllä hyviä pläänejä kaikille. Et. Nimenomaan tämä uusi muuvi on ehkä just enemmänkin katsottu noiden artisteja, että ne saisi enemmän tukea, supportia budjettia kaikkea, mitä ne haluaa niiden jutulle, että ne pääsee toteuttaa itteensä. Jep. Oletko kokenut, ikinä haastavaksi tota, just, niin tasapainolla labelheadin ja artistiuden välillä, koska siinä kuitenkin vähän roolit läppää? Joo, ei se sinänsä. Mä, en, niin kuin, mä ajattelen mun jokaisesta artistista niin, että mä haluaisin, että näistä tulisi jostain tai kaikista isompi kuin minä, isompi kuin mun juttu on koskaan ollut. Että mä haluaisin niinku viedä, se olisi ihan törkeä siistiä, että voisi olla sillai, yksi niistä tyypeistä, kenelle se, kenestä se ihminen voi sanoa, että tämä tyyppi Jeesus mua. Koska mä oon ihmisen semmonen, että mä kyllä haluan auttaa. Jos mä näen, että jotain kiinnostaa, joku juttu, se on hyvä siinä, silloin intohimoa. Mä oon sellainen, no tehdään tämä juttu, tietysti. Et ei, ei, mulla ole mitään kilpailua ainakaan. Mä en tiedä, mitä, se, mitä se periaatteessa tarkoitit tuolla, että niin, tai totta et, että, että... Että, että, että tuleeko sillä tavalla, no ei vitsiä. Ei, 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 en, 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 en kilpailun kautta, mutta just silleen, että... Ehkä tasapaino että... tasapainoilu sen suhteen, että mä oon perheen isä, mulla on kaksi kidiä ja oma ura, niin se vaatii aikansa. Sen takia mä yritän tällä täl hetkellä just saada ne diilit semmosiksi, että kaikki ei olisi pelkästään tsekattava multa. Että niin voi, joskus voidaan edetä jonkun jutun suhteen myös ilman, että kubelt pitää checkata. Joo, tota, tota tota joo, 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 joo just, se on mulle että erittäin, että kun, erittäin että kun on aktiivinen artisti, joka vie aikaa ja sä oot, kumminkin sille aika tosi suosittukin, niin, niin just se, että sitten... Että... mä oon tehnyt tota nyt 2019 loppupuolelta, tota kilajuttuu Ja Gertti olisi, Mäkki olisi hetken mukana. Me ei jatkettu syystä tai toisesta. Meillä ei ollut oikein samat näkemykset niin kaiken suhteen. Niin on, on, tässä ollut sillä lailla pari kertaa, että vitsi tää... Vitsi, tämä vaatii hommaa, että niinku, et, et, mitä mä oikein teen itselleni. Niin sanotusti pari Mutta silloin pitää aina tsekkaa, että no, et mitä mä voin tehdä, mitä mä voin vähentää tätä mun taakkaa, taakkaa tästä ja antaa mahdollisesti jollekin muulle sitä duunia. Kyllä mä aina sel selviin. Kyllä mä löytyy aina se niin tie, että mä pysyn tasapainossa. Nice. Tuossa COVID-aikaa oli muutaman kerran sillä että että mitä tässä nyt tapahtuu? Et, että pitäisikö vaan miettiä jotain muuta niinku tämän muusan lisäksi. Ja sitten toi just toi Killa Records, mä olin sillä, että mullahan on tässä joku muu, että et mm. nyt mä panostan tähän vielä enemmän. Niinku mun ei tarvitse käydä keikoilla, mä pystyn koko ajan näitä tyyppejä niiden prokkiksissa ja oikeasti pystyn niin, pistämään energiaa siihen. Mutta itsellä on jotenkin kelat sen suhteen, että muutama artisti, niin sitten nimenomaan pystyy antaa itsestä kaiken. kaiken op, niin mitä mä osaan ja neuvot ja oikein se aika olla paikalla sanomassa, sanomassa, että tämä on hyvä juttu, että ei ehkä näin tai jotain. Just näin. Mahtavaa. Tuossa sivuttiin vähän tota Spotify-hommaa, mm -hmm. se on niin selkeä tuollainen mittari, kanava, <laughs> niin mihin Monopoli. kaikki nyt, äh, niin, tällä hetkellä. Niin, basically, niin, uh, siitä voisi vähän puhua, tuossa oli erikoinen keissi nyt. Ei ruveta nyt olemaan mitään mieltä kyseisestä haastattelusta tai muuta, mutta nyt joka paikassa vello on keski ja keskisuomalaisen, keskisuomalaisen, erikoinen, erikoinen haastis. Ja sehän sitten suomalaiset rakastaa huutaa tuolla <coughs> kommenttikentissä. Ja älytön keskustelu, niin kuin, että nyt masa tässä nyt suhtautuu toimittajaan tietyllä lailla ja toimittaja on valmistautumaton ja joo, joo, kaikki on jotain mieltä Kumpi, kumpaa tässä nyt kohdeltiin, mm -hmm. kohdeltiin kaltoja ja muuta, mutta iso keskustelu siitä, että jengi on päässyt nyt huutamaan, että kuka vittu tää on, mm -hmm. että mä, en mä kuullutkaan tästä. Ja sitten masakantaa itse asiassa sille, että totta vitussa pitää tietää, mm -hmm. että et, et sä huomannut mua, että mulla on tää ja tää listasia ja niin kuin kaikkea. Niin, niin kuin, että nykyään on tullut semmoinen älytön kuplautuminen, että sä voit olla niin kuin kiistatta dominoida kuplassa, mm -hmm. mutta sitten se ei välttämättä niin kuin, tarkoita <coughs> tuolla kansan syvien rivien sisällä niin kuin, vielä mitään. Että on niin kuin, tosi hassua, että voit vaikka saada, no Tuomas sanoi tänään radiossa, kun me oltiin, niin, niin... Mä sanoin näin, että sä voit kymmenen, kymmenen vuotta sitten, jos sulla oli lista ykkönen, mm -hmm. kun menettiin vielä enemmän yhtenäiskulttuuriaikaa, niin kaikki tuli niin kuin, kaikki samoja medioita. Kyllä. Jos sä olet silloin lista ykkönen, niin koko Suomi kyllä silloin, kuka sä oot. Mutta nyt sä voit olla lista ykkönen, niin kuin pelkästään vaikka Spotifyn perusteella. Ja pysäytät Marjatan tuossa kadulla, niin se ei oikeasti. Pidä. Niin, ja siis että et, et, sitten on ihmisiä, jotka ei seuraa Spotify tai niiden niin. Spotify-algoritmi on eri, niin ne, sä voit olla lista ykkönen ja Suomen striimatuin artisti, ja silti voi olla todella iso osa kansaa, niinku... joka ei tiedä yhtään, kuka sä oot, jos, ne mä mä veikkaan, jos jos ei seuraa jos ne Spotify-listat olisi esimerkiksi jossain iltalehdessä tai semmoisessa lehdessä, mitä ihmiset lukee aamuisin, niin ehkä tietäisi sen nimen, mutta en mä tiedä, mun mielestä se on ollut kyllä aina vähän sillä tavalla, että, että saattaa olla isoikin staroja, suurin osa ihmisistä ei sitten tiedä. Tai siis sillain, jos et saa töllös tarpeeksi oikeasti, että sun naama on niin sitten mar- tai ei välttämättä todellakaan tiedä, kuka sä oot. Tätä olet. just tarkoitin. niin, anta. ja ehkä, ehkä niin mä luin sen haastiksen kyllä, niin mun mielestä ainut, mitä mä voisin siihen sanoa, niin ehkä se toimittaja olisi voinut sanoa siellä alkuun, että, että mä en tiedä, kuka sä oot, Mä en ole kerännyt ottaa selvää, että mä oon freelancer-toimittaja, että, niinku, että, että tämän haastiksen tarkoitus on, että mä nyt selvitän, kuka sä oot tässä haastiksessa. Että valitettavasti mä en tiedä, kuka sä oot. Jollain se keskustelu olisi todennäköisesti mennyt ihan niin kuin eri suuntaan. Ne. Mullakin on ollut freelancer toimittaa, ketä on vähän niin kuin sanonut mulle tänne. että, että että mä en oo sit tämän alan ihmisiä yhtään. Mä en, sorry, mä en tiedä kuka sä oot. Auta mua. Mut silti se teki mulle to, tosi hyvän haastattelun, koska ja. mä tajusin, okei, okay, että mitä mä joudun selittämään itsestäni. Mm -hmm. että mitä mä selitän. Ja se teki musta ihan hyvä henkilökuva joskus, mut tietenkään ei voi verrata eri toimittajia tilanteita. En mä kuulu, miten se ihminen on puhunut alulle puhelimesta mm -hmm. tai miten se on loppupeleissä sitten mennyt, et vaikka se on kirjoitettu annas, niin kuin se on Men, niin, että sä, ja... et sä kuule niitä energioita, että sä kuule, äänen äänensävyisiin, niin kuin, että et on helppo vaan kirjoittaa jotain ja ymmärtää se väärin myös. Niin, jos on hmm niin, siihenkin miksi on nyt lähtenyt vähän meemiseen, että vittu ei jää, tosissas. Niin, niin Siinäkin on tosi paljon ero, eroja sanossa, mm -hmm. no vittu jää, sä tosissas. Ja. Tu ja täytyy, täytyy miten se, miten sä se, nyt haluat tulkita sitä? Sen verran vielä puolustella, puolustella artistin näkökulmaa, että toisinaan, kun sulla on tosi paljon meneillä oikeesti, että sä et kerkeä edes pysähtyä välillä, mm. ja tapahtuu, ja sun face on joka puolella, niin kyllä siinä tulee sillä lailla, saattaa tulla ehkä se fiiliskin, että, että tässä on paiskittu hommi, että mä oon siellä täällä tuolla, että et sä nyt, et sä nyt muka nähdä. Yep. Tai siis sillä lailla, että en, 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 mä en ole ikinä ehkä sanonut noin, mutta kyllä kun mä meen keikkamestalle, ja, ja mut pysäytetään kaksi kertaa ovelle, että hei, ketä sä oot? Me niin ooo, mä saatan joo, olla ooo. sillä lailla, että hei, tsekkaa tuohon julisteeseen, yep. tee sun duunissa. Kyllä. Sä tiesit, että mä oon tulossa tänne keikalle. Mä oon selvinpäin. Mä oon menossa soundcheckiin, mä oon menossa keikalle. Niin mut pysäytetään, että hei, mitäs porukkaa? Kaksi kertaa <laughs> niin kuin sama äijä. Ja tää on tapahtunut monta Se, kertaa. Tää on käynyt jokaiselle ja varmasti jokaiselle eet. on käynyt myös. Niin kyllä mä ymmärrän, siinä tulee semmoinen fiilis, että mä oon täällä duunista kyllä teidän olisi pitänyt ottaa selvä. Ja et kenen näköisenä, minkä näköisen äijän te päästätte siis, tänne. Kyllä kyl mä siis samaistuin tuohon siis silleen, että en ehkä itse olisi itse olisin ehkä sanonut, että tee teepä nopea taustatutkimus ja soita uudestaan ja katsotaan mm. sitten tämä juttu. <laughs> Mutta tota, et, kyllä mä, niin kun, kun, tästä on paljon puhuttu nyt niin kollegoiden kanssa, niin kyllä melkein jokainen on silleen, että on tehnyt mieli joskus sanoa toimittajalle noin, noin ju, niin kuin just noin, mitä, mitä Masa sanoi. Mm. Että, että, tavallaan, et, että sä oot duunis tekemässä nyt musta juttu että mm. et, olisi se ihan kohteliaasti, että sä olisit ottanut selvää, että kuka mä Oon jollain tapaa, niin kuin, että mitä viime aikoina, mikä on viime aikoina iso että just tullut se levy ja sit välttämättä ei sitä, niin kuin viittinyt tsekkaa, tai sitä ei ole infottu hänelle, koska ei se ole välttämättä sitä haastattelua sopinut. Mm. Niin, että just, niin, ja. sitten kun tiedetään myös, että toimittajat on aika, tio, niin kun, to, niitä on vähemmän ja niillä on paljon duunia. Niin, niin en, mä, en, mä, usko, että alue olisi välttämättä sillä, että niin kuin, tuolla Huutaisi kenellekään ihmiselle kadulle, että et sä vittu tiedä, tämä on. Et, et, no, no, mä, no, mä oon ainakin itse tavannut hänet ja ol, meillä on ollut hyvä, hyvä meininki ja jalat maassa henki. henki. Joo. tavallaan koko ajan. Ja siis useimpi. ihminen ainakin tietää nyt, kuka hän on. Että, tuota, <laughs> et on onnistunut kampanja. Siinä, siis, tiedä, Eihän... ta, niin kuin vaikka ei ollut tahallinen kampanja todennäkö, todennäköisesti, niin hyvin onnistunut. Eihän monesti nyt 50 cent, vaikka se oli täällä no, mä voin kun... kuvitella hyvin, hyvin niin kuin kettomansa niin kuin räppijätkä mm -hmm. ja, ja, ja niin kuin elää tota, hommaa hirvittävällä palolla ja siihen hänen kuplaansa ei varmaan hirveästi, edes mahu, kun sitä vedetään nyt todella täysillä. Sitten sä oot laittanut tunteja sisään ja sulla on uusi platta missä sä oot ylpeä ja se menee vielä helveti hyvin. Sitten sä oot ottanut kruunia, viet jäähallirundille ja niin kuin sanoin, että mm -hmm. kaikki tapahtuu ja tuntuu niin kuin siinä, mitä Artisti katsoo ja miten niin kuin, kokee, että nyt muuten menee lujaa, niin sitten se saattoi olla sen puhelun. Niin kyllä, kyllä, mä pystyn myös sympaamaan ilman muuta, että miten että hänen maailmassaan ja tilanteessaan niin tuntuu varmaan tosi oudolta, että mit, miten toi soittaa. Jos tolla, tässä olisi nyt joku tyyppi haastattelussa, kenestä te tiedä mitään, mutta se saattaisikin olla tosi kova artisti tai tehnyt mm. jotain tosi kovin juttu jossain muualla, mitä te ette tiedä, niin tuskin toista, niin ehkä välttämättä silti sillä sävyllä siihen ja en mä tiedä. Ne oli kyllä, ehkä tuosta on myös haluttu nostaa myös joku oma, joo, oma että... Ja siitä saa kyllä varmaan joo. There's There's no, no bad press. Ja, ja, yeah. ja, ja siis, ja siis tota, nyt kun levyllähän sanoi, että, että saavutuksiin se, että hootettiin, ho, että että hän muutti Suomen kirjakieltä, niin hän voi lisätä saavutuksensa myös sen, että hän onnistuneesti sai Suomi Twitterin puhumaan räpistä, tota, missä joo, joo. kukaan ei ole vielä onnistunut aikaisemmin. Mutta joo, siis mielenkiintoista, lähinnä, lähinnä se pointti oli niinku se, että toi on todella mielenkiintoinen murros, että nyt vaikka kun Loiri kuoli, ja sitten oli tätä keskustelua, että tuleeko niinku vastaavaa yhtä rakastettua tai niinku muuta, niin se on melkein tässä nyt mahdotonta, koska Jengi käänsi lauantai-iltana aikanaan tietyn kanavan päälle, pistin uh -huh. radion päälle ja niin kuin sai sitä, mikä meni silloin niin kuin kovaa. Niin Näin toi he. pirstaloituneisuus ei ikinä anna mahdollisuutta siihen, että sä oot tommonen ko aivan koko kansan. Niin, niin kuin nykytilanteessa todella... Ja tietyissä dia... mittareissa aivan täysin dominantti tyyppi voi olla tuollainen, kuka vittu tää on. Sillä Jare Cheekin juttu on varmaan ollut yksi lähimpänä vi vikoja niin kuin lähimpänä sitä, koska se oli myös ennen someaikaa, ennen kuin some Jep. meni tähän pisteeseen, mitä se nyt on, Kyllä. IG ja TikTok. Hyvä nosto. Minusta tuntuu, että siltä ajalta, just kun on vielä musa löydetty pääsääntöisesti radiosta ja vaikka just MTV tai Suomesta voisista mm -hmm. ja musavideokanavilta, niin ne ketkä, ne, ketkä, pyöri siellä, niin ne sai niin kuin vikan tuommoisen tavallaan valtakunnallisen nimen rakennettu. Ja jengi tietää, vaikkei ne kuuntelisi. Joo, ja niin kuin tänään myös, myös tosiaan, kun kamerat oli käynnissä, niin Tupin kanssa mietittiin, että, että, kyllä se vaan niin on, että niin kauan kuukko on aktiivinen, niin Elastinen on Suomen tunnetuin räppäri. Sitä ei voi ottaa pois, koska Kimmo on ehtinyt nauttimaan niin monta vuotta, niiden medioiden mm -hmm, mm -hmm. niin isoissa valoissa. Ja nyt toki töllössä paljon. Niin kyllä, se töl niin. kyllä mä sanoin, että se tölle on se niin kuin muille ihmisille, ketkä ei intohimoisesti kuuntele musiikkia. Nimenomaan. Niin Se on niille, mistä jengi niin kuin tutustuu uusiin mediapersooniin, julkkiksiin niin sanotusti. Siksi, siksi onkin musta niin hauskaa nähdä jotain kommentteja välillä, kun lukee vaikka YouTubesta ja TikTokista ja muualla, ja mm -hmm. jengi on vaikka siellä, että joku ei ole relevantti. Niin sitten mikä, niin kuin nykyään musta tuntuu se, että, että kun kaikki ollaan nimenomaan kuplissa, niin se mikä, on, se mikä on relevanttia mulle ei välttämättä ole relevanttia kummallekaan teistä. Niin, ja onko mm -hmm. se relevanttisuus tällä hetkellä sitä, että sä oot sillä viikolla relevanttia ja ensi viikolla sä oot enää joidenkin mielestä, että en mä tiedä. Mä just itse katson sitä aina pidemmälle, just, just sille vaikutukselle, minkälaisen vaikutuksen sä oot luonut, et kuinka moni kuul on ruvennut kuulostaa sulta sen jälkeen, kun sä oot tuonut sun jutun esiin. Kuinka moni on kuul ruvennut tuottaa, niin kun, sä, kun sä oot tu tuonut sun jutun esiin, kuinka moni on ruvennut käyttää samoja sanoja, samoja niin flow-kikkoja, että kun sä oot tehnyt sun jutun isosti, kuinka paljon sä oot vaikuttanut, se on mulle se niin mittari. Ei se, et Oletko se siellä top 50 niin, nyt Kuka, te, kuka striimaa tällä hetkellä mm, eniten? Ei. Ei. Kuka, niinku, ja kuka esimerkiksi... striimaa vielä kymmenen vuoden päästä? Niin, esimerkiksi mm. GOAT-keskustelut, kun aina tulee Jep. näitä rapin ikuiset top-keskustelut. Mm -hmm. Sitten sit mä oon aina sanonut tästä, jos puhuu vaikka vähän nuorempien kanssa tästä, että kun ne nostaa jonkun teetse, kolme viikkoa olemassa olleen räppäri, Jep. johon jos on aina tosi innoissaan... Niin, että ne vertaa sit sitä johonkin, ketä on oikeasti tehnyt iso ison niin kuin, movementin tämän kulttuurien eteen. musta ei voi puhua, että se vaatii tietyn määrän vuosi. Joo, Hei, ja, jo. ja toi on aina mie mielipidekysymys. Jo, jo, jotain, joku dikkaa tämän tyylistä enemmän, joku dikkaa tämän tyylistä enemmän, joku pystyy samaistumaan tämän lyrikoihin enemmän kuin tämän. Just et loppupeleissä on kumminkin sit aina mielipidekysymys. Et, et niinku, voidaan tietenkin heittää jotain, että tämä tyyppi on tehnyt just eniten tämän, tehnyt isomman vaikutuksen, et tältä tyypiltä, kun, silloin kun Asa räppäsi, niin kuinka moni rupesi kuulostaa oh my God. kuinka moni rupesi, rupesi niin, kuulostaa <laughs> yeah, yeah, jos me otetaan yeah. sillä nimi, niin M noin on isoja nimi. To joo. toki on nytkin, Kledos, kuinka mm -hmm. moni on kuulostanut Kledokselta Kledoksen jälkeen. Mm -hmm. William on synnyttänyt paljon, Kai, niin kuin, sä oot synnyttänyt. Niin, mm -hmm. ja on monia tyyppejä, niin kuin tippa ja moni tyyppejä, ketkä on niin kuin, tehnyt ison oman aallon, niin noit mä enemmänkin heittelisin aina siihen niin samaan. Samaa, että katsotaan sitten noita vähän keskenään, mutta ei niitäkään pysty oikein laittamaan samaa, ei kun mitenkään allekaan välttämättä ykkösestä kymppiä, koska kaikki tekee vähän omaa juttua. Ja, ja, miten sä vertaat vaikka asaa ja tippaa. Ehkä just se, että, että sit jos räpis pitää rupeaa vertailemaan, niin ehkä me voidaan sitten katsoa jonkun beefin tai badlen niin kuin seurauksen, mutta ei, kaikki ei osaa sitä, kaikki mm -hmm. ei tee sitä. Ja. Joku voi, niin, joku voi olla, joku tosi, voi hyvä. olla sit tosi hyvä siinä, mutta sitten sit se osaakin Tosi huono siinä, mutta sitten tekee kovin biiseitä, Rampbi osaa kirjoittaa ja sitten se flow on sulavampaa siinä studiolla. No aina vähän tämmöisiä mielipidekysymyksiin, ja, ja niin makuasioita niin sanotusti. Ja näitä, näitä niin kuin, näitä niin kuin hip niin kuin aikaan parhaita ja myös paskimpia keskusteluja. Joo, kyllä, kyllä. Top, Et, top kolme. Niin, ja, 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 ja sitten kun ne on nimenomaan, täysin makuasioihin perustuvia, niin sitten mitä lähtee objektiivisesti ne tarvioimaan. mm, -hmm, mm -hmm. myös rakastaa tuommoista vertailua, vertailua tehdä ja, ja niin kuin tarkoitus on tässä parjata Spotify, tai Spotify on ihan hieno, hieno asia, mutta, mutta uh, tosta artistien keskenään vertailusta ja arvottamisesta mä haluaisin kyllä puhua. Mm -hmm. ja, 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 tota, mm, ottanut julkisesti kantaakin tuohon spottarin, niin kuka pääsee ja miten, miten playsataan, play ja miten sun musa löytää. Et se on kaikille maailman tärkein päivä, kun sun uusi musa tulee. Mm -hmm. Ja, ja, ja niin sit, jos se on sellaisilla kantimille, että yksi mies on lomalla, kun sulle, sun tärkeä hengen tuote Joka. tulee ja, ja kaikki seisoo, niin se on ihan kestämätön sille, jolle se on se maailman tärkein päivä. Mutta miten sä niinku koet ton, no ihan mit, sillai... miten, Spotify on sua kohdellut? No siis on meillä ollut omat äh, keissimme, mutta hmm. tota, on siellä ollut, on saanut supporttia myös tosi hmm. paljon. Aina kun mä Samulinkaan juttelen, niin ketä on tuolla spotterilla, musiikkipäällikkö, Juh. niin aina meillä on ollut hyvä energia niin keskusteluissa ja on ollut myös vähän semmoinen niin kuin fiilis, että äijä niin ymmärtää mua ja y ymmärtää aina, mistä mä oon, jos mä oon vähän närkästynyt tai jotain, niin tajuu tavallaan sen, mutta on se mun mielestä vähän käsittämätöntä, että yhden ihmisen niskaan heitää koko, koko, ko, koko maan niin kuin isoin striimausplatformi, kaikki genret, kaikki listat, ei, ei kenestäkään hurjaa. ihmisestä ole, si niin, ei, ei yksi ihminen voi tietää niin no, paljon niin musiikista, kartaa. ei se ole kerennyt, niin kuin, että sä yhden genren, kaksi genreä, ehkä kolme, neljäkin genreä sä pystyt sun elämäaikan käymään sillä hmm. niin kuin oikeasti vahvasti läpi, että sä tiedät siitä jotain ne perusasiat ja sillä, että mikä on oikein sitä puhdasta niin kuin taidetta sen genren muodossa. Niin mun mielestä se on jotenkin väärin, että yksi ihminen niin kuin päättää ne. Et olisi siistiä, että et siellä olisi isompi tiimi, vähän niin kuin eri genren ammattilaisia, mutta en mä tiedä, onko se resursseista joo, vai se mistä olisi. se on kiinni. Se olisi kaunis ajatus, joo. Mm -hmm. joo. kaikkea mä en voi päättää täällä, että niin sit pitää mennä sen mukaan, mitä on tarjolla. Mutta aina voi vähän, vähän tota, niin yrittää omaan tässä laittaa sit siihen, että et jos joku tuntuu vähän niin kuin epäoikeudenmukaiselta, mä oon ainakin itse sitä mieltä, että olisi kiva, että siellä olisi joku vähän niin kuin oikeasti räppilista, koska mm. eihän siellä tällä hetkellä ole, että niin tästäkin me voidaan kiistellä, että mikä on räppi ja mikä ei ole. Kaikki tietää, to, oikeesti jopa kaikki ne eh. nuoremmatkin tyypit, ketkä tekevät sitä tämän hetken Euro-Balkan poppisträppikamaa, niin kaikki ne tietää, mitä mä tarkoitan. Ne, ei ne, mm. ne rupea väittelemään mukaan nyt, että mm. ei, tääkin on yhtä räppi. Joo, se on yhtä räppi, mutta se on niinku ihan eri maailma. Tietyllä tavalla että olisi kiva, että, että annetaan sille jotain arvoa sille, mistä tämä homma lähti, minkä takia jengi räppää täällä noiden biittien päälle. Koska sehän niinku, räpistä rap, on tullut mielenkiintoista kumminkin alun perin ihan eri syistä, mm. tavallaan ennen kuin se on kaupallistettu ihan täysin. Noin, no Noin niin kuin Kelat itellä ainakin tulee siitä mieleen, että kyllä mä aion heittää mun musaa edelleen Spotify ja tällä, koska se on mulla on iso seuraajakunta siellä odottaa mun musaa tällä. Niin mutta olisi, olisi kiva. Kyllä mä mietin, mä mietin, useasti, että mitä, mitä mä julkaisen mun musaa. Olisi kiva laittaa vinyyli ulos, olisi kiva laittaa joku ihan erikoinen formaatti ulos, mitä kaikki pystyis kuuntelemaan jotenkin eri tavalla. Mut. että nyt on jonkun oman playeri. Se on ehkä vähän ra raskas, raskas kila, MP, MP3 soitin. Tässä. Niin, sehän oli tosi makee. Mä diggasin siitä Stem Player läpästä kyllä. Ja Kanye on tommonen äijä, että se, se, kyllä pystyy ehkä tekemään, että on sillä lailla, että se ei jää siitä tappiolle tai sitä ei haittaa, jos ei, ei. saa ni niitä striimejä sinne tai biisejä esiin, että ketä ei välttämättä tiedä niitä se Donda 2 se biisejä niin hyvin, mutta sitä ei välttämättä haittaa se, että se on halunnut tehdä sen vähän niin kuin myös jonkun aatteen puolesta. Miten, onko sulle tullut sellaista nyt tuossa, kun siitä on jo kauan, kun suoratoista breikkasi tuommoiseksi pääasialliseksi tavaksi kuluttaa musiikkia, tai siltä se ainakin tuntuu, mutta et... Oletko mennyt siihen ansaan, että sä olisit alkanut itse vertailemaan numeroiden valossa itseäsi niin muihin? Petyksä. Onko sun itellesi itsellesi jonkun milloin piisi onnistu tai jotain ja katot siis toi on, on niin niin mulle Koska sillä. mä oon aivan Uff. varma, että varsinkin niin nuoret fanit, joita Siberia ei ole vielä opettanut ja tota, ei taju ehkä kaikkia suosion ja tunnettuuden mittareita, mutta et, Lapsi vaikka laittaa tosi helposti niin rinnakkain, koska tuossa on selkeät niin kuin numerot, mm -hmm. niin ton täytyy olla paska, ja toi on varmaan älyttömän mm -hmm. niin se hieno tyyppi toi toinen. Niin kuin, mitä sä oot mieltä tuommoisesta, että meitä laitetaan numeroiden valossa taiteilijoita riviin? Hirveet, mun mielestä ihan, ihan, no. niin ihan karmeet. No. Mun mielestä toi niin outoa siinä mielessä, just, että niinku mä sanoin makuasioita, oikeasti ne musajutut ja sitten se vaikuttaa niin paljon se, että ketä sun takan on, ketä se julkaisun sun takan on, minkälainen tiedätkö, platformi sun takan on, minkälainen tiimi, minkälainen markkinointisuunnitelma sun jutulle on tehty, mitä se, on, se ollaan saatu esiin. Vai sit säkäl myös nyt, nyt poppaa semmosia, on popannut, että ne poppaa joku TikTokin kautta, että joku, että joku hitti lähtee sieltä, niin on tosi vaikea ajatella, että Tää ei olisi nyt yhtäkkiä parempi sen takia, että se on vaan niin kuin, isompi. Tai että sitä kuunnellaan enemmän. Koska en, mä en ole ikinä pystynyt lähteä tuohon Ja aina jos mä päädyin kattoo jotain, että no, monta kertaa mun biisi on nyt kuunneltu, kun se julkaistiin viikko sitten, niin mä oon aina sillä että mitä mä teen. Niin niin. Tää tuntuu niin tyhmältä. Tuntuu pahalta. Tuntuu, tuntuu, tuntuu tyhmältä ja sillain, niin kuin, että no, kerran, kerran kun mä näytin eräällä mun kollegalle mun spotify artisti, kun mulla oli sata biisi oli sillä iso sille sillä mm. Se oli vaan, että paljon sulla on päivä striimeistä. Mä olin sillä että mitä se meinaat, missä ne näkyy. Tai en mä siitä tajunnut sitä, kuin, kun siinä on se, että paljon sua kuunnellaan päivässä. Tai niin onko ne satoja tuhansia vai kymmeniä tuhansia jne. Niin. Se mä olin vaan sillä että oikeasti, että miettiikö näin moni ihminen näitä. Että... Siis kokemuksen mukaan niin yllättävän moni meistä. Joo. Tota, noit miettii. Ja sitten... Tämä on kyllä paha. Mun mielestä meidän Joo. pitäisi nähdä niitä. Ei, ei silloin, kun, Jep. silloin kun musaa julkaistiin vielä fyysisessä formaatissa, niin ei, ei ei nämä artistit ollut noin kärryillä joka päivä, ei. joka hetki siitä. Niille ilmoitettiin sitten, no niin, kullaksi meni, pidetään niin, juhlat, ja, tuossa on kullo skumpaa. Ja, ja, jep, jep. ja albumi, kerran viikossa tuli albumi ja sinkolistat. Niin, ja, ja silläkään, musta tuntuu, että silloin sillä ei ollut myöskään niin paljon väliä, että jos oli se oma yleisö, niin ei, ei, niitä niinku, niit ei kiinnostanut, kuinka paljon jep. sä myyt. Mm. Mua on välillä naurattanut, nyt kun vaan seuraa räppikeskustelua seuraa tota, niinku ja mm -hmm. musakeskustelua yleisesti, niin yhtäkkiä fanit on kaikki jotain niinku, a henkisiä yyppejä, jotka argumentoi siellä että no, täällä on enemmän streamei kuin tolla, niin tää on pakko olla parempi. Ei, toi, toi, ei ole kiinnostava, kun sille ei ole streamei. Yep. Niin, no, vaikka on just 21 Savage sanoi, että NAS ei ole relevantti, Joo. koska luvut ei ole sitä, mitä jollain no. tällä hetkellä trendaavalla artistilla on. Eikö NAS ole tehnyt just törkeä monta levyä tässä muutaman vuoden aikana? On, Ei kaikki julkastu julkaistu vielä vissiin. Hitboinkaan, no, nyt tuli just Kings of 3. Mä en ois tsekannut hirveästi, niin vaikka on sillä ollut Annetta. iso naas fani niin mä oon just, just, nähnyt paljon niistä nyt kaikkea. Mä oon just, just kaikkea. Mä ollut sillä, että pitää kaivaa joku päivä. Ne... Joo, se on kovasti eräs. Siis aivan olla kovasti eräs. Ja, niin mäkin oon kuullut, että et paras Nasi on melkein niinku, niinku, tämän hetken siis, tietenkin vaibeilla, mutta et, et, eihän mitään nostalgisia levyjä levyä sillä ikinä kumoamaan, niin pistää paremmaksi. Mutta mä oon kuullutkaan sitä hyvää niin. kamaa. Mutta joo, paljon on kaikkea tietoa, tietoa saatavilla, millä voi pahoittaa mieltä. Liikaa, liikaa. Ja sitten niin, mä mietin nyt, kun esimerkiksi niinku Spotifyn kilpailijoilla, Tidalilla ja tuolla Applella, niillähän ei näy luvut. Eikö ole tuommoista vastaavaa? Ei. Ja, on on toi toki... top-listoja, mutta ei näy lukuja. On ei toi näy. toki myös täppi, millä saat itse hulluuteen. No, tähän? Sitä tehdään. <laughs> <coughs> Mutta sen, mä voin, sen, mä no on sanoa, sen, mä, voin sanoa, sen voin sanoa, että niin back catalogin niinku vanhojen biisien ruksuttamisen seuraamista on tosi kiva katsoa. Niistä Je. taas tulee hyvä mieleen, että itsellä on käynyt onni, että vanha, Et jo, vanha musa on menee. on Niin, se, niin jeep, just, just ha, noin. Sille, näin tasasta, biisi. Tasasta, tasasta, hyvää jeep. työntää sieltä, niin tota se, se sitten taas kyllä. Ja se kyllä joskus on joskus päätynyt siikaan niitä, että kaikki niin kuin, tavallaan, mitä kaikkea biisejä vieläkin jengi kuuntelee, niin se on kyllä uskomaton että joku pystyy, kun ei itse pysty oikeasti edes kuuntelemaan niitä vanhoja levyjä ilman, ilma, että naama punottaa. Niin Mutta oikein ehkä, myös, lisätä vielä tuohon, että toisaalta meistä moni aika tekee eri lähtökohdista niin kuin musaa, että jotkut tekee viihden mielellä, jotkut tekee bisnesmielellä sitä musaa, että ne on ottanut siitä musasta sen niin bisneksen, no, Mä osaan vähän tätä musaa, mä osaan vähän räppäillä tähän, mutta tämä homma on hyvin tuotantoja, niin mä saan tätä toimii. Se ei, ole niin, ei niitä kiinnosta välttämättä se, että ne haluaisi edes flowa tai heittää mitään niin nokkeli läpi tai keksi jotain uutta flowta. Ehkä se on enemmänkin sitä, että no, mä haluan saada tämän toimia. tai tämä sitten on se, että mä haluan viihdyttää, mä haluan viihdyttää niin esillä, mä haluan huomiota. Tai sitten on sit se, ehkä mihin mä itse lasken itteni, että, että on se joku... Niin taiteellinen näkökulma siihen hommaan. Että et niinku tekee vaan sen myös sen tekemisen takia. Et se on kaikista siisten, kun sä saat tehdä sitä musaa itselle oikeasti. Että se esiintyminen ei ollut ikinä mun juttu. Lavalla oleminen ei ole mulle mikään niinku miellyttävin paikka ikinä. Vaikka siihen on niinku oppinut hyväksi. Mm. Et Mä olin ihan sika ju ujo junnuna. Mä olin aina se, ketä sai tyyli panikkikohtauksen luokaa edes, kun mä joudun lukea jonkun <tuh> Esitelmä Tuo on tai tärkeä tai... hei sanoa, siellä todennäköisesti... Niin ja kaikille moni, niille, niin ketkä niin... on sitä, niin oikeasti siitä ujoudesta ja. pääsee eroon, kun sä vaan uskallat että mennä, ei siinä aiheuta mikään muu kuin tekeminen. No Ekan nyt. kerran lavalla, ja, että ja bään... mä oon ollut niin paniikissa. Hauska, kun kerroit, kun mä jonkin verran sun keikkoja nähnyt, hmm? ja sit kun jää vaan jotenkin musta niin tosi, tosi hyvällä meininkilaineella livenä. No kyllä, mä oon Sitten siellä joo. niinku himassa siellä lavalla, useimmiten niin on mulla hyvä fiilis siellä lavalla, mutta ei se ole mulle niin sellainen, semmoinen, että jes, mä pääsen lavalle. Enemmänkin mä oon sillä tavalla, että no niin, nyt mä vedän tämän suori, vedän tämän täysin itse, että, sillä, että nyt mä vedän niin hyvin kuin mä osaan. Enemmänkin niin. tota mä mietin, sillä että vitsi, että mä pääsen paras valoihin. Tai siis sillä että se ei ole ollut ikinä mulle mitenkään miellyttävää, että mä pääsen lavalle. Jee, yeah, että jengi huutaa mun nimelle tai jotenkin sillä se on aina vähän akwardia enemmän. Mites Tupi? Tämä on ihan mielenkiintoinen. Mistä sä niin saat eniten Mun, Tässä ollaan siis, artista ne. ja haastattelijatkin. Teiken, niin, tota... no siis, te, no siis jos, jos mun ura on seurannut niin kun yhtään, niin, kun, niin kyllähän siis, mitä mä nyt tän niputtaisin, vaan siis sillä, että mulle se tekeminen on tärkeää mm -hmm. Ja sit mulla on ollut paljon eri kausia, että mulla oli se kymmenen vuoden bändihomma, millä mä halusin vaan räpätä ja se oli enemmän ehkä semmoista, niinku, niinku, näkökulma, näkökulma oli tosi kahti jakautunut. Joko se oli tosi niinku, tunteiden vuodattamista, vähän semmoista synkkää, vähän jopa emoilua, tai mm -hmm. sitten se oli semi battler Se oli mulle vaan niinku, fiilisten purkamista ja kavereiden kanssa tekemistä. Sitten kun mä aloin solo-homman, niin mä halusin katsoa, että osaisinko mä tehdä pop-biisejä, kun mm -hmm. mä en ikinä siinä bändiprojektissa pystynyt toteuttamaan, niitä, koska siellä ei haluttu tehdä semmoista, että se on bändi. Sitten mä ajattelin, että mä kokeilen. Sitten vaihtelevalla menestyksellä, niin... Se pop-homma meni ja hyvin. Mm. Sitten on tullut noita kausia, että nyt mä haluan tehdä, nyt mä haluan tehdä rap, pelkkää räppijuttuja tai viime levy oli pelkästään sitä, että mä halusin kokeilla, että pystyykö yhdistää kasinolla ja iskelmän ja tehdä. <laughs> halusin, halusin kertoa, se oli mulle terapiaprojekti, halusin kertoa oman tarinani. Mm -hmm. no, Miten se live? Uh, no, li live on silleen, että mitä mä nyt sanoisin. Mä, on, mä on aina nauttinut kauheasti siitä, mutta, mutta siinä on ehkä semmoinen itsensä voittaminen, että mä on niin kun mä, siis lapsuuden kokemuksesta määrittää paljon meitä. Mä mm -hmm. en esimerkiksi muksuna koskaan ollut mikään kauhean suosittu tyyppi. Mm. niin kun, tai joo, ei on mun kavereita ollut aina, mutta tällainen näin, että en mä mikään tiedä, se Koulun, niin. koulun suos, suosituin jäbä. Mm. Niin, niin, niin. niin, niin, niin. sitten tota, Ja mulle, niin kun, kun mua, mulla kiusattiin lapsen paljon, niin mulla on jäänyt siitä semmoinen, että mä en, tota, mulla oli pitkään se, että mä halun, niin kun, mulla oli vaikea puhua vaikka lystelmän luokan edessä muuta. Mutta niin... si siinä, voi antaa hyvää itsevarmuutta. Ja, niin että et nimenomaan sun ei tarvitse ajatella, että kaikki nämä Ois täällä vaan kiusaamassa mua. <coughs> niin. Kun näkee, että nämä oikeasti tykkää niin. Joo, sit, nämä kela, mitä kun mä, Silloin kun mä aloitin keikkailemaan, niin tämä oli just tätä aikaa, kun meillä oli bändihommia, niin meitä laitettiin lämpäämään, noita, tai me saatiin niin noita, että aina kun vaikka Ghostface-killa tuli Suomeen, Joo. niin me päästiin, päästiin lämpäämään noita Jenkki, Jenkki Starboy, ja eihän kukaan, kukaan, kukaan siellä lämpäni. yleisössä, <laughs> jotka tuli katsoa jotain Ghostia 2006 tai 2005, ei halunnut nähdä neljää tietsä, lökäpöksyä 5 t painossa niinku, vetämässä suomeksi yhtään mitään. Siis, Sillä tavalla mä opettelin esiintyä, että sitähän se oli niinku, tosi pitkään. Miten muuten jengi otti maakunnis 50-rundin lämpärin vastaan? Tosi hyvä mein meininki itse asiassa, kyllä. Kyllä mä saan joka yleisö huutaa. huutaa ja kyllä jengi tiesi paljon biisejä tällä, ei siinä ollut mitään hirveästi poikkeavaa omiin keikkoihin. Mm -hmm. Yllättävän hyviä oli meissä siinä suhteessa, että se oli ikärajatonta useasti se ja. yleisö ja siellä oli vähän vanhempaakin porukkaa. Ja. Mut mun piti se aikaisemmin tossa jossain vaiheessa sanoa just se, että on ollut siisti nähdä omilla keikoilla nyt, että just toi Erkka, Erkka tota niin, ketä järkkäilee, on järkännyt iät ja ajat kaikkea tapahtumiin kanssa maakunnissa, niin se järkkäsi keikan just vähän aikaa tuli moikkaa Backerille, oli kiva nähdä. Niin Ai parkki se no niin. no. kyllä. Se on itse asiassa järkännyt mun DJ-keikkoa ennen mun yhtäkään ensimmäistä artistikeikkaa missään, wow. niin mä oon ollut DJ-keikolla sen mä Siit, siitä ollaan tutustuttu edelläkin aina, kun nähdään niin heitä läppää. Niin. Tuli just Backerille sanoa, että oli törkein, siisti nähä kaksikymppisten mestas niin yli yli kolmekymppisiä frendejä tosi paljon ja kolmekymppistä porukkaa. Että että ei, se sanoi just, että ei näe, niin että, tyypit ikinä käyttäisi myös tässä, niin kuin, että ne tuli vaan keikon takia. Mikä on ollut siisti nähdä, että jengi kasvaa myös. On Todella. musiikin mukaan, se on ollut niin kuin uusi ja. efekti noilla keikoilla, just koska on myös tehnyt paljon musaa, mikä on trendannut niin nuorten niin tässä hetkessä uusille kuulijoille ja nuorille, niin siellä on paljon siitä nuorta porukkaa. Mutta sitten on ollut siisti nähdä myös, että ei vitsi, nämä on kasvanut mun musan mukaan, että ne tietää ne on kaikki vanhat viisti. Ne, ne tulee niin kuin sen takia moikkaa mua, ja, niin, että ne on käynyt joskus nuorempana mun kerralla. Se on ollut siisti itellä. Se on niin antanut hyvää, hyvää, toivoa tämän meidän genren suhteen, että, että Suomessakin tämä rupeaa kasvaa vähän kypsemmäksi. Että pystyy olemaan vähän niin räppiä myös vanhemmille ihmisille. Joo, ja eihän, eihän ei, tota, mutta jos mietit asiaa, että et jos sä oot kuunnellut aina räppiä, niin kun tulee tietty ikä, niin musama voi jo laajentua, mutta miksi sä nyt luopuisit siitä jutusta, mikä on ollut sulle Joo. määrittävin, kyllä. määrittävin tommonen, genre. Ja siinähän varmaan räpillä on paljon kasvukipuja, koska tota yleensä pidetään, niin, tästä pitkään pidettiin nuorten genrenä, mm -hmm. koska se teki nuoret, koska mm, se on nuori genre. Mutta... Kyllä. Et... Oh. nyt jos katsoo vaikka henkilää, niin on se siistiä mun mielestä nähdä uutta kiertueella ja sillä että et siellä on oikeasti jengiä. Ja Kyllä. niin vanhoi, vanhoi partoi niin sanotusti tekemässä. Ba, basta tekee törkeän kovia Kos. edelleen. Joo. Ja Big Daddy Kane oli paris Bastan, Bastan kanssa uudessa biisessa. Ja Big Daddy Kane oli mun mielestä joku alkemistinkin joku tuottaa biisi, mikä oli törkeän kova. Oh, ja on, kyllähän ja noin, niin, kuin, noin kyllähän noi edelleen niin painaa. Niin kuin, et, niin et siitä on tullut, tullut semmoinen omanlaisensa genre, mutta mä huomaan, että sit ihan nuoremmat niin kuin diggaa sitä. Et kun mullakin on itse skidi 12V, täyttää kohta 13 poika, niin se sanoi, että jengi kuuntelee jotain easy itää, jotain ysäri, ysärikamaa tällä hetkellä, ne on ihan nuorimmat. Et ei ne kuuntele, tuota, mitä sitten taas parikymppiset kuuntelee. Et hmm. Se on hauska nähdä, että niillä on myös ihan oma meno, se on tulos sieltä omaa oma, tota, niin kaistaansa. Eep, ja mä uskon, että, usko, et nimenomaan noin noin kiertää aina. Niin, noin ne, menee sykleissä. Ja kyllä. varmaan just niin vähän semmoisena No just ton ikäiselle, jos rupeaa se vähän, vähän vastavoimat kiinnostaa, eli niin se onkin pikkuset potkii eri lailla. kuin... Gangsta kama <laughs> yeah. potkii ihan niin. <laughs> yeah. Kyllä se muistaa itsekin, kun on kuunnellut jotain 12 vielä tai Cypress Hilliä, että mikä energia siinä on semmoinen, niin kuin, ihan se soundikin on jo semmoinen, mm. että nyt ketä ei tule sanoa mulle enää vittu mitään. <laughs> Mä oon ihan bo boss, <laughs> young boss. Kyllä, mutta joo, ei, niin, joo, piti vielä sanoa nyt kaikki laittaa sinne kommenttikenttiin, että kääntävät keskustelun itseensä paskiaiset Mutta kun äijiltä kysyn, mulla on aina ollut se, mä oon aina rakastanut kirjoittaa, mm -hmm. ja, ja niin kuin räppi sitten vei tietysti tekstit nimenomaan mukanaan, ja sanoilla leikkiminen, ja niin kuin tässä tuli. Se on niin kuin parasta. Ihan sama, kuinka poppia biisiä mä yritän niin kuin nakuttaa, niin tota, aina mä haluan, että se täyttää mulle itselleni määrittelemät standardit, että mulla on semmoinen, no vedinpä nyt siististi Se on se rappi, vähän niin kuin, yep, mikä niin siellä on. Sitten se on vähän kuin toiset tekee ristisanoja tai jotain, niin kyllä mä aina on silleen, että sainpas hienon pitkän mm -hmm. noin, ja make sense ja on niin kuin hyvä. Niin se niin kuin askartelu antaa paljon, mutta sitten on, mä niin kuin rakastan sitä liveä. Tota, mä en tiedä, missä se oikein tulee, mutta mä tykkäsin pienenä, mä menin koulun näytelmiin ja kaikkiin niin kuin näin. Mutta tota, ei se lavalla olo ehkä itsessään, niin kuin, mutta se, että saat sen jengistä sen, että ne on digannut, että vittu, noin oikeasti osaa ja antaa sen niin kuin energiaa, niin siis se, niin kuin, mitä sä oot siellä yön pikkutunneilla. Mm -hmm. räknännyt niitä Joo, juttuja, antaa niin sen se, yleisö kyllä. potkaisee sen sulle niin kuin niin ne on ehkä ne mun, mun kaksi isointa. Ja nyt sitten just, että oli todella hyvä nosto, että nyt kun on näin pitkään saanut, niin, niin kuin, kuin hienosti jengi on tullut mukana. Mm -hmm. Ja, ja tota, ihan ihmeellisiä juttuja niin kuin avautuu, että, että nykyään vedetään häitä ja kaikki. niin jep, et, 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 sun, sun toi biisi on se Eka meidän, häke. meidän biisi. Kun me... semmoinen omituinen jep, itselle. ihan niin kuin hullu, hullu juttu. Ja sitten myös nyt, kun oli sulut ja pitkä keikattomuus ja muuta, ja sitten takas yökerhoihin, nyt mä oon 43 ja mennään mm -hmm. sinne parikymppisten niin kuin mm -hmm. paikkoihin. ja niin, ne on silti siellä. Niin sitten tulee aina semmoinen, että no vittu, eipä noikaan ole oikein. On, että, se on, että se on, niin, kuin tosi ja... siistiä. Että niin kuin, ja täytyy, täytyy, aina muistaa, että jos siellä... Jossain kommenttikentissä on joku yksi-kaksi huutelijaa, niin no, ne kommenttikentän yksi-kaksi huutelijaa, että suurin osa ihmisistä kumminkin fiilaa sua, tai jos en edes tietäisi sua, niin todennäköisesti ajattelee susta hyvää, kun ne näkee sut. Et harva, niin. harva oikeasti suomi oikeasti on hirveän mitenkään nihkeä persona tai mitenkään niin. kuusi, kuusipäinen käytökseltä. Tai siis, se, aina se, kun no. mä tapaan näitä ihmisiä backerin, niin ne, ainakin mulle, mulle ne... Niinku, puhuu ihan normaalisti, eikä tarpeen enää fronttaa mulle mitään. Siis mä, oon pitänyt väliä tiktok liveet, että se on mun juttu TikTok, Joo. pidän liveä paritunti, jo. pari tuntia, nyt varsinkaan kun taakka ei ollut, mm -hmm. niin mä oon pitänyt siellä parin tunnin semmoisen jutun kanssa räpistä ja elämästä ja muusta, mm -hmm. ja sitten tota... Sitten kun siellä aina kysytään mielipiteitä muista artisteista, ja aina sanon, että vaikuttaa ihan kivalta tyypiltä. Sanoin, että et se nyt kaikki voi pitää kivana tyyppiä. että et, meidän skeneissä on kind of Harva silleen, on mulkku. Harva murkku. tässä mulkkuna niin, näyttää, niin, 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 että kun, tota, et, kun on tavannut joko tässä kontekstissa tai backerilla tai hmm. jossain bileissä, niin et, ei nyt niin tietenkään ketään tunne hyvin, hyvin. Mutta sen, sen, perusteella niin valtaosa meistä on aika mukavaa sankki. Vaikka mä biiffasin joskus Miklun kanssa, ja se biiffi oli kumminkin ihan todellinen, me ei edes tunnettu oikein toisiamme, ja sillä niin me oltiin kumminkin aika lyhyen sisään, ajan, lyhyen ajan sisään me niinku samalla bäkkärillä, mutta kumpikaan ei sanonut toiselle mitään. Ei, ei niinku, ihan vaan senkin takia, että me oltiin jonkun muun keikalla, mm. niin missä me fiittaa ja tällä kummatkin, tai oltiin se, että se oli meidän yhteinen ystävä, kenen keikalla mm. takia me Kyllä, niin kuin, kyllä toi mun mielestä antaa sulle aika ison, ison kuvan siitä, että, että Mikluu pidetään, niin kuin, jotkut sanoo sitä, että se on vähän semmoinen ja tämmöinen, mm. koska se on niin päälle käyvä persoona ja kertoo mielipiteensä suoraan, mutta en mä kelannut missään vaiheessa, että se rupeaisi mitään väkkäriltä että se mulle, että no niin nyt tässä tulee joku tappelu tai jotain. Että kyllä kaikki ihmiset osaa niin kuin, tässä genressä aika hyvin käyttäytyä ja mun mielestä sillä on su suht järkevä meininki. Yep. Joo, ja, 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 ja vaikka, vaikka niin kuin jengi tekee erilaista musaa mm -hmm. ja voi olla kaikille meistä on varmasti vahvat mielipiteemme jostain asiasta, niin sit musta on aika lailla se, että voi, sä voit olla tosi, tosi niin kuin puristi ugeräppäri yep. ja tosi poppari. Niin, yleensä jengi kunnioittaa muita tekijöitä, vaikka mm -hmm. ei ne digaiskaa siitä. Mm -hmm. niin mä, oon, mä oon ainakin pitänyt aina siitä kunnioituksesta, mikä valtaosalla, melkein kaikilla on muita tekijöitä kohtaan. Yep. Meidän pitäisi olla oikeasti enemmän... Niin kuin pitää yhtä artisteina ja muusikoina. Et, et nimenomaan vaikka rä, rapissa on se, että kilpaillaan vähän, niin pidetään se vaan semmoisen sporttina. Yep. se on ihan tervetullut mun mielestä. Se aina pistää välivitteensä ylittää myös niin kuin itsensä. Et pistää, pistää tekemään paremman biisin, kun kuulee sillä jonkun jotain hyvää musaa. Et ei vitsi, mutta mä, mm. mä oon vielä paremman biisin. sillä, Se on, niin kuin kuuluu rappiin o omalla tavalla. Mutta just se, että et sitten siinä vaiheessa, kun toi junnujen meni, meininki menee, miksi se on mennyt viime vuosina, kun kuulee kadu, kadult vähän kaikkea mm. hirveitä juttuja. Yeah. Niin. Ei, se, ei se sinänsä liity edes tuohon musiikkiin, niin mä. pitäkää se kaukan siitä. Tämmöinen ajatus vielä jäi pyöriin tuohon jossain vaiheessa, tuli, tuli, mieleen, että se on huvittava, jos kun meitä vertaillaan artisteja ja varsinkin räppäreitä, että se kuuluu tietyllä tavalla siihen mutta sitten siinä kun ne vertailut menee niihin saavutuksiin, niin ehkä pitäisi just aina katsoa, että mitä muuta on saavuttanut oma elämässä, että onko sulla mitään vastuut himas. Oletko sä valinnut, että sä oot vaan yksi, yksin ja teet, omistat sun joka hetkessä tavallaan sun jutulle vai onko sulla muut vastuut? Että on ollut aina, aina sen ajan, kun on julkaissut virallisesti musiikkiin, niin la, lapsi perheessä ja toinen tullut lisää, niin kuin äijäkin sanoi, että sunkin siki, Sikin huolesia, niin sanotusti, että on family. onko sulla nyt sillä pari omaa skidiä? Joo, meillä on siis tota, yksi yks bonarikundi, toki se on ihan, ihan meitsin äijä. Totta kai, hän niin. on nelosella ja sitten on kaksivuotias ja kolme kuukautta. No sä tiedät aineen. kumminkin, mitä se vaatii sultakin, vaikka todennäköisesti vaimo suurimman osan tekee niin kuin siitä duunista niiden lasten kanssa. Mutta no. totta kai se vaatii sun läsnäoloa, sun viisaita sanoja, ja oh ohjeita ja neuvomista. Ja, vaippojen vaippo vaihtoa kaikkea, mitä siihen kuuluu. Siihen. Ja sitten sit, kun se lapsi kasvaa vanhemmaksi, mun oma skidi on varhaisteiniässä mm. ja tavallaan, mitä se vaatii, mitä se tarvii nyt, minkälaista tukea multa. Et en, mä, en mä joka sekunti miettiä sitä mun musajuttua, että ne ihmiset, kenellä on vaan se niiden juttu, mitä ne tekee, niin kyllä mun mielestä siinä vaiheessa pitääkin saada jotain aikaiseksi. Et, et jos ei sulla ole mitään muita vastuita, niin hitto, pistä kaasupohjaa, tee sitä no, juttua niin kuin ei, mä nyt niin kuin on että tota, poitsu tuli silleen, että se oli kuusi, että mm -hmm. se aloitti niin kuin mun, mun, kanssa sitten niin kuin koulun. Nyt se on neljännellä, mm -hmm. että niin, niin, kauan saanut olla niin kuin iskänä hänelle ja sitten nyt on kaksi niin kuin pientä, mutta et mulle toi iskahomma aukesi verrattain myöhään, että mä olin melkein 40 mm -hmm. ja, ja, ja tota, eihän mitään tuollaista muutosta ole. Että tapahtui paljon ja, ja tuli niin kuin niin. hirveästi ihan, ihan niin kuin uusia, niin on pitänyt pistää kaikki niin kuin uusiksi, etsiä se oma tasku vuorokaudesta ei meinaa riittää. että mm -hmm. et, niin tunteja kiitos, jos vaan niin saisit. Et, et, ei sitten ikinä osannut ajatella, että kuinka paljon olisi voinut sillä helvetinmoisella ylimääräisellä ajalla niin kuin, tehdä. että nyt sitten niin kuin, Eihän sitä välttämättä ihminen osaakaan sillä niin käyttää sitä aikaa ja no, ajatella sitä. Tietäkää, niin. <laughs> tietäkää se, että niin, kai, kaikki, muuttuu, muuttuu, siis hyvällä. Mutta... Jos ei sulla ole vastuuta vielä, niin nyt oikeesti... nyt, nyt tee se juttu. <laughs> mä en voi samastua, mulla on, mä, oon, kissan etähuolta. Joo, <laughs> joo, joo tää on faija keskustelu. No mutta sä oot hyvä nimenomaan siellä toisella puolella, että se vertailu. Mutta et... Mut niin. sulla on myös vittu satoi biisi. Niin <laughs> ja sä oot saanut <laughs> myös paljon aikaiseksi. Joo, niin joo, kuin, mä, mä, ja, joo yeah. ja siis mut, mut välillä kysytään, kun fendit kysyvät, että miten mä teen, kun mä kapan kanssa niin päin Hähän sittenkin kysyy välillä, että miten julkaisee niin harvoin musaa, ja mä teen koko ajan sitä. <coughs> mä sanoin, että tässä on varmaan se pieni ero, että mulla on, mulla on tyttöystävä, joka asuu eri kaupungissa, mm -hmm. että et mä hein arkisin keskittyy vaan muomiin juttuihin ja mulla ei ole perhettä, että et, et jos mun ainoat viikolle, niin joka viikkoiset vastuut on se, että mä pidän huolta itsestäni, minkä mä lasken, että se on osa mun duuni mm -hmm. salilla ja muuta. Ja sit mä teen, teen radio kanssa ja nyt podcastiin, mm -hmm. niin mulla on aika paljon aikaa olla studiolla. Jep. <coughs> Et ehkä ehkä tuossa mielessä just semmoinen vertailu. vertailu ei ole aina hyväksikään, hyväksikään. Et kun ei, ei ihmiset osaa katsoa sitä syvemmälle sitä hommaa. Niin jo kaikki me ollaan eri elämäntilanteessa. Niin, kaikilla ja... meillä on erilainen myös lähtökohta ja kaikilla meillä on erilaiset suhteet myös. Et jollain saattaa olla ne hyvät suhteet ja silloin, kun se rupeaa tekemään musaa. Tai joku, jopa saattaa joku tyyppi sanoa, kenellä on hyvät suhteet, että sun pitäisi tehdä musaa, että kun eh. sä oot lahjakas. Jo, jollain on sitten se lähtökohta, että ei ole mitään suhteet. Mä en tunne ketään mistään, mitä mä teen mun kanssa. No mä laitan sen johonkin, toivottavasti joku huomaa sen. Jollain taas sitten se, että anna sun musiikki, me viedään se ylös. Niin kuin sillä sit noi on kans semmoisia juttuja, mitä pitää ottaa huomioon, kun vertaillaan jotain jonkun menestystä. Joo, mm. Mut... hyvä pointti. Hyvä pointti. Ja moni, moni, Suomessakin kyllä mä tiedän niin kuin semmosia storyet. tai itse kun seuraan musiikkialaa, niin kyllä mä näen, että no, oho, tää on mennyt tosi isoksi. Sitten kun mä katson, aa, ketä siellä on tekijä, aa, no, se on yksi yhteen tavallaan mulle, että no tämä tyyppi on saanut sen tonne, tämä tyyppi, tämä tyyppi on tuottanut tänne, totta kai se on kuunneltu. Tai siis sillä että suhteellinen tietyllä nimillä on iso arvo. Joo joo, siihen, ja, a, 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 ja ainahan, ainahan musa- ja viihdebisneksessä on tarvittu kousaineja ja mm -hmm. tavallaan puolesta puhujia. Esim. silloin kun Sakke Aalto teki ton mun oh, Homma menee alas beat, tai kun mä sain sen biitin siltä, niin sehän sen sai sinne Ylelle niin kuin soittoon. Se oli mun ensimmäinen biisi, mikä oli ikinä Yle X soittolistalla niin kuin soittolista Onko se tuottama? Se on Sake mm -hmm. alla Se on niinku vanhaa sak Saken kamaa. No, joo. muistan vielä sille, kun mä sanoin, että kaivaa jotain semmosta, että sä Y-sareiden 2000-luvun alusta, mitä sä oot ikinä heittänyt tai kenellekään tai tehnyt valmiiksi. Sitten se kaivoi mulle ja mä olin mm -hmm. että noni, tää on täydellinen ja sit siihen mentiin. Mut se, sekin, että totta kai mä oon siitä kiitollinen, että Saken suhteen me mentiin sinne radioon silloin ekan kerran. Mutta se on vaan, vähän niin kuin tämän meidän bisneksen semmoisia kiistattomia faktoja, että suhteet vähän niin kuin on melkein pakko olla, jos sä haluat menestyä. Jollain tavalla sun pitää luoda ne suhteet tai tutustua niihin oikeisiin ihmisiin, ketkä vie sen sun musa eteenpäin. Joo, Joko sä teet, tai sitten ne itse ottaa sun yhteyttä, että hei, me tykätään sun jutusta. Viedään se eteenpäin. Niin, ja verkostoitumisella on ihan sikana väliä. Että Joo, on, että... samaa mieltä. Se on tärkeää. Ja nimenomaan, jos pakko sitä bisnestäkin on jollain tavalla tehdä, tehdä, jos sä haluat tehdä sillä virkkoa. Jos sä haluat elää siinä. Jos sä haluat tehdä jotain muuta duunia sen rinnalla, niin sit se on sun valinta. Niinpä, Hyvä Siinäkään ei ole mitään, koska se on, se on myös Muistan, että tämä on, vaan, on niinku tosi Suomi-juttu, koska on pieni mm. maa ja muuta. Että on tietty... Niin kun, semmoinen meritti että sä pystyt elämään sun musiikilla. <laughs> <Ja> <laughs> et sit, et, se on, on niin hauskaa se. Et, joo, ja elätkö sit, sä vaan elät sillä aivan. vai että et, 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 et sä voit olla ihan yhtä oikea muusikko vaikka se tekisit jotain päivä Ja, <laughs> ja, ja sit äh, se, on, se on just huvittavaa että, kelaa, että kun me ollaan kumminkin Suomessa että, että Mä oon ainakin ihmisen sellainen, että mä liikun joka paikassa niin kuin ennenkin. Mm. Mä menen mun perheen kanssa sinne tänne tuonne kauppakeskukseen tai Kyllä. mä saatan olla lähikaupassa tai ihan missä vaan, missä mä oon ennenkin ollut ja jengi välillä ihmettelee sitä. Mm. E, kupe, mitä sä täällä teet? Teet sä ihmisten ilmoa? No, ostan banaaneja. Huolevaisten parissa. <laughs> mä oon sellainen, että come on. Me ollaan niin kuin samaa jengiä kaikki. Eh. Mulle ei ole ikinä ollut semmoista, että pitäisi ottaa ehkä sitä... Mm pois tieltä kaikki, älkää kuvata. Jollekin se sopii. Niin. Jo, ja me ollaan eri, erilaisia ihmisiä kaikki. Mä en sano, että mikä olisi niinku oikea, yksi on tapa nimenomaan. Kaikki me ollaan erilaisia ihmisiä, täytyy ymmärtää, että eri ihmiset tykkää eri jutusta. Se mm. Niin kuin sanoi, että dikkaat siitä esiintymisestä. Että se itse lavalla on sulle mm. niinku miellyttävää. Ne toisena, mutta itsellä se on välillä jopa tosi ahdistavaa jopa, no. vaikka ei se näytä siltä, koska mä oon opetellut se, niin kun, mä dikkaan siitä itse räppäämisestä, se on siisti Joo, joo. <laughs> Kyllä. No siitä niin, tossa jengi, kun ette vielä olleet linjoilla, niin toki me oltiin vähän kube yhteydessä et mikä, mikä pistää miehen tikittämään ja mistä muun muassa tänään voitais puhua ja mä tartuin yhteen hienoon sanaan, koska sä nostit esiin, että sulla on käytännössä meneillään vähän niin kuin jopa missio. Kyllä. Tähän niin kuin räppäämisen taiteen, Kyllä. itse aktuaaliseen tekemiseen, lyrikoiden tekstin arvostamiseen, että mm -hmm. jengi niin syttys, siihen sillä kulmalla taas uudestaan. Siis mä, mä katson niin paljon, itse aina katsonut noit, niin kuin puhuttiin tuossa välissä, että noita niin, noit freestyle-pätkiä, että kun jenki räppää omiin radio niin se on jotenkin mulla aina ollut semmoinen yksi iso viihdyttävä elementti. Mm. Räpissä ja siis mä pystyn katsoa niitä vaikka kuinka kauan putkea jos löytyy vaan hyviä pätkiä. Niin jotenkin se kulttuuri on ollut Suomessa mun mielestä vähän aina pientä ja ei, ei ole ehkä saatu semmoisen uskottavan ikinä otettu. Ehkä on osittain liittynyt myös siihen, että ne on usein oikeasti niin kuin freestyle vapaa tyylle, että jengi ei olisi kirjoittanut niitä. Ja silloin se välttämättä se tekstin taso ja flown taso ei ole välttämättä niin Sillaan kestävää. Et se Jaha. voi olla hetke, hetkessä niinku tosi viihdyttävää, mutta olen itsekin ollut jununpannois messissä, mutta ei niistä ole jäänyt itselle hirveän hyviä muistoa, koska jos niitä nyt kuuntelee, niin on sillä että ei, mitäs, mitä mä sanoin tuossa, ei. ei. Mutta sitä kulttuuria niin itse haluaisin jotenkin tuoda enemmän, että jengi innostuisi nimenomaan siitä rä, rä, räppäämisestä, mikä siinä on se perusjuttu taakan nyt edes auttaa kuben Kyllä me ja, ja siis, ja siis hauska, kun sanot tuon freestylemisen, niin freestylin alunper, alunperäinen, talkuperäinen määritelmähän on kirjoitettu. Mm. se on jep. kirjoitettu, mutta siinä ei ole mitään mittaa niin, nykyään, nykyään... se voi tarkoittaa jompaa kumpaa riippuen, että jenkeissä edelleenkin freestyle käsitetään mm -hmm. myös että sä menet vaan sylkeen versejä. Ja, ja, ja sitten, sitten täällä ajatellaan ehkä enemmän, että se on niinku se impro. Ja sitten niin. sillä sillä että jos sä oot miettinyt sun mieleen, läpät, mitä sä et ole kirjoittanut, niin onko se sitten niinku freestylei vai mitä se on? Sillähän Jay-Z freestylaa ja, kaiken. Mäkin tein mm -hmm. koko lentokennotila levyn, mä tein sillä lailla, että mä en kirjoittanut sanaakaan siitä ylös. Sillä lailla, koska mulla oli sillä lailla hyvä hetki ajatella sitä. Kyllä, todellakin. Se on mun ainut sellainen prokkis, mitä mä en ole ikinä kirjoittanut. Yhtäkään sanaa ylös. Et se, se oli enemmänkin semmoinen, että se vaan... Ei, se oli vasta purppura. Koska et mietit, en... että kirjo... et, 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 Kyllä, koska... no, kyllä noin vaatii sitä ehkä vähän kirjoittamista, koska ei mu... Siinä vaiheessa myös, kun niitä biisejä rupeaa olemaan niin paljon, ja sun pitää koko ajan opetella niitä uusia keikkoja varten, niin sit, sit se kynä ja paperi helpottaa. Mm. Helpottaa, tota, niin, että sä muistat ne läpät, koska... Silloin oli ehkä semmoista aikaa, että mä olin vielä päiväduuneissa. Muista, muistan, muistan mä, tota, niin, mä olin varastohommissa, että mä en semmoisia styroksilaatiko... styroksilaatikoiden väliin kirjoittaa kun kuuntelee jotain biittejä ja miettii niitä biisejä jotain, että vitsi, tämä duuni on niin raskasti, että mä haluan miettiä sitä. Silloin oli tietysti aikaa miettiä ja tallentaa omaan päähän niitä juttuja sillä ihan eri tavalla. Sitten sit sä oot jossain duunipaikan, tiedät sä istut jossain trukissa ja kuuntelet sitä biittiä, niin en mä siihen viitti rupea kirjoittamaan välttämättä niitä, että joku pomo katsoo, että mitä toi ei tekee toi. Sain potkut myös siitä, lafkasti joskus myönnän. myönnän. Hei, oletko sä edes räppäri, jos et ole ikinä saanut potkuja räpin takia? No, mä olin vaan iloinen niistä potkuista, mä olin vaan, it's about time, nyt mä teen jotain ihan muuta. Hei mikki on auki, tää on loistava yeah. juttu tässä kaikille tuleville vieraille, näinkin Iii. voi tehdä, toivottavasti rohkaistuttu. Ja uusi biisi on ulkoon, eikö niin? YouTubessa tällä hetkellä, laitetaan se spotteri myöhemmin kanssa. Arvon taakan katselijat ja ystävät ja kuuntelijat. Meillä on täällä sohvalla. Kube, mm -hmm. anna mennä. Yeah, yeah. Talk, kaksi kaksi. Yeah, yeah. ah. Otin sada kilo älä, mut se ei oo mulle bigi Mä bounce aina back popa niinku Didi God damn, miehen flow on vaarallinen Hakun illa killa, tiedät mistä mä sain sen nime Otin sada kilo älä, mut se ei oo mulle bigi Mä bounce aina back sit niinku Didi God damn, miehen flow vaarallinen uh, yeah en maksanut mun ekas charkist midi isiks silloin tunne arvo Mä sain se ennen ku mulla oli vielä kube arvo Mulla oli hyvä plugi, se ei pyytänyt niistä paljon Mulla oli preme, baby ja Gucci ennen mun alto Dunkit jalas, skunkki pala Silti jutsi saa tuhti tunti taksa jos se hinta natsaa, joudun vaan se rundi passa Tästi sata prossaa, teosto Jussi kassa Pula parafla, jos se jaksa funtsi safkaa Mut jos ampuu sitä shotti, voisi palkata koki Mut noi ja tohi. otin niis potin koti Gandhi flow, tovin pääs, noi aina vaan sanon sori Mä? Mut kube ei oo sorry jääs yes. Spittaa likast puhe covid mask Ku viska lifa plus Snoop dogi mä oon tosi jääs yes. Ei tunteet pelkää tupla vet ku ei hute Nyt me mun teit Sada kilo älä, mut se ei oo mulle bigi Mä bounce aina backiin sit popaan niinku Diddy God damn, miehen flow on vaarallinen Haku niillä killa, tiedät mistä mä sain sen nime Otin sada kilo älä, mut se ei oo mulle bigi Mä bounce aina backiin, sit popa niinku Didi God damn, miehen flow on vaarallinen Haku niillä killa, tiedät mistä mä sain sen nime Ei! Woof, woof. Mennään vielä toinen. <laughs> no, please do. <laughs> Tää ei oo Oh my god. Exclusive! Uh. Yeah. Aina ku saudi päälle chattään mä snappään dude Se mitä puffaan on laudi ku fat man scoop Nyt sano fi, ei mistä ei käs tuu Nyt sano dealeille, ei mistä ei saa pätäkää, bro God damn, ketä nää päästi ees Ei sillä unohtaa kylläkin sen nime God damn, mitä fucking crackii ime Fucking milli, vanilli, playbacki sun livet, oh No mä oon Mr. Nice Guy Ympyrät pieneksi Pyrkyreille bye bye Oon haipannu jengi ketään en enää Haippais oon heittäny läpsy mitään en enää Paiskais nyt 5G backboots on mun ainut high five Se palus kiinni nyt ketään enää raidaa Fuck seura piirit joo fuck su high life Se on se fiili senkä tuu sitä vaihtaa Nää nah. Yeah Hey, hey. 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 Kube Oh shit. Lisää tulos, lisää tulos. Oh my god. sen täällä ekana. Ei. Mahtavaa. Joo. jokainen, jokainen meidän vieras saa tehdä tämän jatkossa. jos ei tähän, jos ei tähän, niin ei riitä, tähän ei, kiitos Jussi, Kiitos äijät, kiitos Kiva päästä äijien vieraaksi Täällä mikki mikkiständit kaatuu. Ja hyvää, kaikkea hyvää kaikille jatkoa ja uutta matskua on tulos pian. Huh, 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 huh. Hei Ukot! Meillä olisi vielä jakson päättävä positiivisessa valossa nostettavat jutut. Mm -hmm. Meidän iso kolmonen, kaikkihan tykkää isosta kolmosesta tälle pitkän lähetyksen jälkeen. Niin tässähän oli siis kysymys jo ennen taukoa, me tätä harrastettiin muutamassa jaksossa ja jokaisen meistä tulisi nostaa kotimaiselta meidän kulttuurikentältä joku. Semiakuutti juttu. Ei tarvitse olla ihan tämän päivän homma, mutta tästä viime ajoilta joku asia, mille haluan antaa positiivisen valon ja pienet propsit, koska niin kuin Kube tuossa sanoi, niin aivan liian vähän pidetään artistit yhtä. Ja, mm -hmm. ja me ajateltiin Tuomaksen kanssa, että meillä on tässä nyt tällainen alusta, millä voidaan nostaa kollegoiden hyvää tekemistä. Kuka haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa. Mä aloittaa. No, vielä öö, vaan Pakko heittää Broidille. Evil Stöölle tämä, mm. koska Stö sai mut osittain myös innostua tästä uudesta, uudesta niinku, rappi rappi veivistä. Me ollaan tehty myös Stöön kanssa yhteisjuttuja, Tos, tuottanut myös Stöölle muutama, muutama biisi, mitä ei ole vielä laittu ulos mutta jotenkin, jotenkin, se, että Stö on tehnyt nyt tässä monta levyä tätä, tätä wavea, mitä se on tehnyt, ja mm. se on kumminkin Stöölle myös uusi Uusi oh, juttu Stöön Soundille, ja kun ollaan juteltu, niin sitten on sanonutkin mulle, että et, se nyt on vasta ruvennut räppää. Tiiätkö, sillä lailla, joo, nyt joo. on vasta ruvennut kirjoittaa räppiä, Jep. mikä on ollut tosi, tosi siisti, ja se on kyllä inspiroinut mua, ja mä oon huomannut, että se on inspiroinut myös monia muita joo. uudella tasolla, että et, niin jostain se on aina lähettävää. Stö on myöskin ollut joskus ihan alun perin Suomessa se äijä, ketä on inspiroinut mua paljon niin kuin tekee ja se pitää se hauskuuden siinä rapissa. Et, mahtavaa. lähtee. Todella hyvä ja siis nimenomaan joo, mä oon kans Stön suuri ystävä ja tosi hieno ollut katsoa, kun vanhat hopeaselät vertyy niin kuin että toi tommonen betonin hajunen Timbaland, puhun siis kengästä, mm -hmm. <laughs> New, New York, shit, niin yep. tota, se, istuu stöölle kyllä ihan, ihan, siinä, missä, missä Memphis Gangsta Fantasia kyllä. mutta nyt tulee yhtäkkiä tuommoinen MCMC stöö mm -hmm. se on ollut tosi riemukasta seurata. Ja se luodit ja kaikki aktivoituu se on samassa niinku, aallossa. Se on ollut kyllä tällä hyvä, hyvä musa Hyvä nosto. Ei, mä voisin nostaa, nostaa tuossa tota, sivuttiinkin, sivuttiin tota, kovia aaltoja nostattanutta haastattelua ja gettomasaa, mutta äh, mä haluaisin nostaa Masan uuden uuden vastustamaton albumin ennen kaikkea sen takia, että Masa on kiistatta Top Dog tällä hetkellä tuolla, tuolla tota listoilla ja muuten, muuten suurta suosiota. Joo, ihan suvereen. Siis nimenomaan, anna mä selitän tämän jutun. <laughs> Kun oot noin suosittu suomalainen rap-artisti, niin mua henkilökohtaisesti lämmitti todella paljon, kuinka hyvä se kynä oikeasti on sana on painavaa, mutta sana on todella vaivatonta, että jengi ehkä välillä oikein huomaakkaa tai tajukkaa, että kuinka paljon maassa rimmaa ja kun se, se, soljuu hyvin, niin se soljuu hyvin ja, ja jotenkin niin kuin, Todella mukavasti silleen, en, sano, että Masalo on ollut mukavia aikoja, koska, mutta se oli hyvää itsereflektio niin kuin, räppärinä ja suosittuna räppärinä olemisesta ja ne on aina ruususia hetkiä niin mä mm -hmm. arvostan sitä, että se ei ollut pelkkää fleksaus ja leijumista, se albumi se oli paljon muutakin, muutakin kuin 500 hevosta pellin alla ja, ja se antoi mulle tosi paljon, että oli todella kova paketti ja sitten vanhana räppipäänä vielä siihen niin arvostan tosi paljon että kun itsellä menee lujaan niin otetaan crew mukaan niin tosta KPC-kiertueesta myös siihen Kyllä. Samaan. että tuota, tulee vanhat hyvät ajat mieleen, että kruumessia rundille, niin tota, kovaa tekemistä niin siitä Keski-Suomen suuntaan hatunosta. Mm. -hmm. Minä annan propsini turistille. No niin. Ihan vaan sen takia, että mä koen, että häntä kohdellaan nyt vaan todella epäoikeudenmukaisesti. Että nyt on ollut tämä Levin ja turistin mietin mm -hmm. ääneen kohu. Ja ole no. en turistin läppiä, että musta Joo, ruinaaminen on aina vähän tyylitöntä ja mä koen sen vähän semmoiseksi vonkaamiseksi, että avaa sun suutta edes haarat, niin tämä lähden menee. Mutta whatever. Et kun oli tämä juttu mikä musta oli hieno konsepti, mitä haamen ja Elastinen oli, oli, oli puskemassa. Junnut mm -hmm, mm. Ja sitten turisti leikataan pois siitä, vaikka se näkyy siinä, näkyy no, siinä niinku esiintymisvideossa. Oli leikataan... se siellä? Oli, oli. oli. Sitten sit leikataan se esiintymisjuttu pois. Ja, no, ja mä ymmärtäisin tämän silloin, jos ne ollut esittämässä sitä biisiä, mistä tämä kohu mm -hmm. johtuu. Niin oli, se oli se toinen biisi? Missä Joo, oli. Se, niin, niin. Turre niin, on leikattu pois siitä, mutta samaan aikaan, ja tämä ei ole mitään siis, mulla on pelkkää rakkautta Nebille, niin samaan aikaan kumminkin Nebi räppää siinä jotain, että munasuuhun vali-vali, jotain tämmöistä näin. Et jos, jos sitten joku leikataan pois misogynistiseksi tulkittavien, tulkittavien lyrikoiden takia, niin pitäisi nyt samat säännöt olla sitten kaikilla. Mm -hmm. Niin on toi, täytyy kyllä sanoa, että niinku... Just oikeaan osoitteeseen meni, että ei mun mielestä... Siis tää keskustelu räpin sisällöstä ja misogyniasta on musta tosi tarpeellista. Se on paikallaan, se on tarpeellista, mm -hmm. mutta nyt yksi jäbä vedetään, vedetään musta todella kohtuuttomalla tavalla. Ja eikö tuossa tos vaiheessa, jos ollaan jotain mieltä, niin eikö sitä mieltä pitäisi olla tietyllä tavalla myös silloin, kun se saman tie, kun se tulee kaikkien medioiden samaa mieltä mukaan, että voitaisiin oikeasti olla sitä mieltä, että joku biisi pitää poistaa tai jotain. mun mielestä toi on vähän omituista, koska kaikki meistä kumminkin tää itse päättää, mitä me kuunnellaan tänne korviin. Mm. Tai siis sellainen, mikä biisi me laitetaan soimaan. Vaikka se tulisikin radiosta, sä pystyt aina kääntää sen. Ja niin kun, sä itse päätät loppupeleissä, mitä sä kuuntelet. Mä oon kuunnellut Junnusta asti 12 vuotiaista asti jotain, jota, tapparäppiä ja mä en ole tappanut ikinä yhtäkään ihmistä, enkä kuvitellutkaan mitään siihen suuntaan. Mä oon kuunnellut jotain ka kaman myyntiräppiä aina, enkä mä oon itse lähtenyt siihen. Mä, niin kuin, ei se tee ihmistä sitä, mitä siinä biisissä sanotaan, jos se mm. Kyllä, totta kai se voi antaa vaikutteita, se voi antaa ajatuksia, mutta ihminen on kyllä itse, itse vastuussa. Mm -hmm. Ja jos me lähdetään tolle tielle, että aletaan sensuroimaan, niin jos me lähdetään sensuroimaan vaikka nyt naisvihaa, niin kyllä mä koen sitten mm -hmm. sen väkivallan ihan noin niin, ja vaikka huumeiden ihan noin, niin Jopa, ja ehkä toi naisviha nice on vielä tossa biisi niin kuin tosi väärin, että ei, ei siis, siis, mun mielestä tossa ei ollut mitään vihaa, et kaikki voi olla tietenkin Joo, mieltä asiasta. Niin, että mä, mäkään en niin allekirjoita kenenkään mun lyrikoita missään nimessä, että, et, niin mä itse käyttäisin välttämättä sitä, mutta kyllä se niin kuin siitä näkökulmasta, että mäkin olen joskus nuoria ehkä sanonut jossain biisi jotain, mitä mä en todellakaan kelaa, että se niin kuin olisi mun ajatus, vaan ehkä on se shokkiarvo. Niin mm. on tosi läsnä, jos sä teet jotain fiktiivistä musaa, niin sit sä haluat vaan shokeraa. Niin, niin ja musta must tuntuu, että ainakin se rappi, mihin mä oon kasvanut, siinä oli se idea, että kuka tavallaan sanoo shokeraavimmat jutut ja gets away with it. Ja ne on kumminkin suomennettu juttu, vaan Noit on sanottu jenkkiräppis jo kauan. Mm. Joo, ja ja siis se, että niin kuin sanoin, että en mä, en mä niin kuin ite itse itä niitä lyriikoita tai edes kauheasti fiilaa, mm -hmm. mutta mä en vaan koe tuota oikeudenmukaisena juttuna, niin mä halusin käyttää tämän Jep. oman juttuni siihen, että mä haluan, haluan sanoa turistille tsempit. Hyvä Tuomas. Kyllä. Joo ja kaveri kuoli meidän sohvalla, niin, niin tota, siinä ei kyllä paha mies istunut, että mm -hmm. et jotenkin tuntuu, tuntuu pahalta, mm -hmm. että se on aina sitten yksi siinä tikun nokas nyt rajusti niin niin on, se, on se tosi ikävää, että sit välillä kirjoitetaan se räppäri sinne vaikka kyseessä ei ole joku räppäri, jos se on tehnyt jotain tosi muuta, että se on vahingoittanut jotain ihmistä ja sit sillä on yksi joku hassun hauska rappibiisi jossain, missä ei se tyyppi no. osaa räppää ja sit lehti kirjoittaa, että tää räppäri, no. ei, nyt en puhu just no. turistista no. vaan että eri keisseistä, no. niin se on huvi, huvittavaa, että miten tuota rappia kyllä käytetään sitä aina myös noin tossa no niin, että tämä räppäri, nyt ruvetaan vähän maalaa tätä, että kaikki räppärit on tätä, mutta sama It myös, is what it is. Tämähän on myös tämä median juttu se ollut. Jossain vaiheessa oli tämä juttu, että yep. jos on joku RMB-laula ja se tekee jonkun rikoksen, niin mm -hmm. sitten puhutaan aina räppäriä. Yep. <laughs> <laughs> Joo, <laughs> <Et, et>, <laughs> Mutta hei, hyvät nostot, Ukot. Näytti räppäriltä. <laughs> Kiitos, Kube. Mahtavaa, Kiitos. että pääsit avaamaan mm, meidän on. uuden alun. Hieno juttu ja ekstra propsit tästä räppivedosta. Toivottavasti jengi innostuu muutkin räppää, koska... Niin kuin sitä mä haluan kuulla teiltä kaikilta. Hianoa, ketä tulee hianoa. tänne vieraaksi? rapetkää Kuve haastaa nyt kaikki. kaikki. Ei ens, mutta seuraavalla viikolla mennään taas. Edes itse ei tiedetä vielä, kuka tähän istuttaa. Moi. Kiitos. Moi.